No niin, nyt on rekki päällä ja oikein paljon tervetuloa H-hetkeen Esko Valtaoja. Kiitoksia. Mitäs ukolle kuuluu? No mitäs tässä? Tämä on nyt vähän rauhallisempi vuosi ollut kuin normaalisti, mutta kyllä tässä kaikennäköistä piisaa nyt tässä. Ja ehkä mä täältä pääsen, niin menen illalla tuonne sitten nuorten filosofiatapahtumaan siellä sitten. Okay. Valppaiden nuorten haastateltavaksi maailmanlopuista ja salaliittoteorioista ja sen semmoisista. Oi, nämä kuulostaa just sellaiselta, mistä mäkin hyvin mielellään keskustelen. Filosofia, itse asiassa mä aikoinaan valitsin mun lukion sillä perusteella, että siellä oli muistaakseni yksi kurssi filosofia ja yksi kurssi psykologiaa enemmän kuin muissa lukiossa. Olin Alppilan lukiossa 2 vuotta, kunnes minut katsottiin eronneeksi, että ei ihan sitten maistunutkaan se koulunkäynti niin paljon, mutta sieltä sitten päädyin musiikin ihmeelliseen maailmaan. Ja tämä kaikki pelasti sut filosofialta. Joo. Kyllä. Kyllä mä muistaakseni filosofian ja psykologian tunnit oli yksi ja mun lempi tunteja, että matematiikasta en niin kauheasti välittänyt, mutta sekään ei ihan hirveätä ollut. Sanotaanko, että ruotsi ei koskaan ole ollut mun lempiaihe tai lempikoulutunti tai kouluoppiaine. Siinä on ollut vähän semmoista tietynlaista kapinaa, kun mä itse asiassa mulla on sukujuuria myös Ruotsissa, kun mun sukunimi on Rosenberg. Näin, niin sitten joskus nuorempana, kun luin vähän kirjoja, että mitäs ne ruottalaiset tekikään suomalaisille aikoinaan roomalaiskatolisen kirkon käskystä, niin sitten oli semmoinen fiilis, että en halua oppia entisen siirtomaan isännän kieltä. Ja nykyään on sille, että voi, kun mä osaisin paremmin ruotsia. Siinä kannattaa hankkia ruotsia ja puhuva tyttöystävä. Nimimerkki kokemusta on. Samat sanat mullakin on tästä kokemusta. Eräs eksäni oli suomenruotsalainen, mutta ei sitten tarttunut kuitenkaan, että kommunikaatiokieli oli suomi. Olisi pitänyt pyytää, että puhupa ruotsia mulle. Se oli mun ensimmäinen ex-vaimoni oli suomenruotsalainen Pohjanmaalta ja me koko ajan alusta alkaen puhuttiin pelkästään ruotsia keskenämme. Eli nyt sä oot täysin sujuva ruotsinkielessä. No mä oon käytännössä kaksikielinen, tosi sitten nyt aika lailla jo aikaa, että ja sekin tietysti enemmän tuommoista kyökkiruotsia, että emme oikein hienoa filosofista keskustelua alkaisi ruotsiksi käymään. Olen kyllä pitänyt ruotsin kielellä esitelmiäkin, mutta okay. Että ei se nyt enää niin suju kuin 50 vuotta sitten, niin kuin en moni mukaan. näinhän se menee. Ikä ei tule yksin ja aikaa kutakin. Kyllä. Niin sanoit, että sä oot siis menossa filosofian seuraava. Mikä se oli? Eikö se ole sitten tämä NUFIT, nuorten filosofiatapahtuma, joka järjestetään, kuinkahan monessa kertaa se nyt jo mahtaa olla. Mä olin siellä joskus 5-6 vuotta sitten oli edellisen kerran siellä sitten niin kuin alustajana ja sitten niin kuin nuoret haastattelee ja väittelee ja yleisö osallistuu. Ja missä tämä se? Tämä on tuolla Paasitornissa. Joo. Että mä en tiedä, miten ne nyt sitten, että onko siellä ollenkaan onko se ihan puhtaasti vaan niin kuin verkkoa striimata vai onko siellä joku pieni yleisö paikalla vai miten ne on sen järjestäneet, mutta niin. Illallapa näkee. Okei. Niin joo, mä rupesin kanssa miettimään, että onko minkälaiset keksityt rajoitteet tällä hetkellä voimassa, jotka ei perustu oikein mihinkään, että vähän semmoiset tuntuu niin kuin, no mulla on tietysti oma lehmä ojassa, kun suuri osa lähipiiristä elättää itseään muusikkoina ja näin, niin on tämä korona vähän näykkäsy ikävästi, mutta kannattaa katsoa Ruotti, jossa on kansanmurha menossa, kun ei ole mitään rajoitteita, niin siellähän meni just 10 000 rajaryskyjen rikki, eikä kukaan Ruotsissa ole hoksannut, että he olisivat tehneet jotakin väärin, että olisi voinut tehdä toisellakin tavalla. Se on ollut mielenkiintoista seurata just tuota Ruotsin tilannetta näiden korona, tai tässä korona-aikana silleen, että Suomen mediassa sitä on uutisoitu koko ajan hirveästi, että hirvittävät jutut tapahtuu siellä ja nyt kauheat uhraukset ja hirveät virheet ja tällaista. Ja sitten esimerkiksi yksi mun kollega, joka muutti viime vuonna Ruotsiin, niin sitten taas se niinku kertoo, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Ja se on niinku aivan kuin yö ja päivä, se, että mitä Suomessa uutisoidaan ja mikä se arki siellä sitten on Tukholmassa esimerkiksi. Niin, mutta just se Tukholman arkikin niin, että kun ei siellä, kun mä kanssa juttelen ruotsalaisten tuttujen kanssa, en ole edes kuulleet semmoiset, että Suomessa on vähemmän koronakuolleita kuin Ruotsissa. Niin. Se on just niin kiinni siitä, että mitä uutisoidaan. Niin. Mm. Sehän tietysti rakentaa ihmisten näkemystä tässä näin. Näin, se kaikessa on, että mitä me nähdään se, mitä me halutaan nähdä, niin kuin jo Raamatussa aikanaan todettiin.
Kyllä. Yksi niistä totuuksista, mitkä ei ole välttämättä kaikkein miellyttävimpiä. Niin just. Mikäs tämä oli, oliko sillä joku hyvä suomennos tälle confirmation bias, mikä ihmisillä on siis tämä, onko sillä joku hyvä suomennos? Olisiko se vahvistusharha? Joo, just näin. Sehän on meillä kaikilla. Sehän on meillä kaikilla, että sitähän on paljon tutkittu just psykologiassa, että kun ei me kuvitellaan, että me kerätään faktoja, mutta itse asiassa me kerätään vain semmoisia faktoja, jotka sopii siihen, mitä me on jo päätetty, että näin se on. Just näin. Se on meillä kaikilla, vaikka kuinka yrittäisi siitä pinnistellä eroon tietenkään, jotka ovat, tai ehkä useimmat eivät edes yritä. Ja sen vuoksi juuri sitten nämä kaikki, meitä viedään niin kuin litran mittaan aina, sitten oli kyse sitten salaliittoteorioista, tai politiikasta, tai huhuista, tai mistä tahansa. Kyllä. No joo, näin se menee. Se on aikamoinen aha-elämys, kun vaikka ihminen ensimmäistä kertaa niin kuin tajuaa tai tulee sellainen tilanne, että se ristiriita voi olla niin kuin niin suuri, että se pakottaa sut avaamaan sun silmät ja miettimään, että hetkinen, että onko mulle vaikka valehdeltu koko mun elämä. Mä itse koen tai muistelen, että mä oon niin kuin monta kertaa elämässäni kokenut sellaisia fiiliksiä, että hetkinen, että jotenkin semmoinen avautuu, semmoinen niin kuin kokonaan niin kuin uusi tapa ajatella erilaisia asioita. Niin, mutta en tiedä, satuitko katsomaan televisiosta, tuli tämmöinen tunnin mittainen dokumentti just tästä Ruotsin koronatilanteesta pari päivää sitten. Ja en ole katsonut sitä. No, siinä juuri oli tämä vahvistusharha näkyy niin kuin ihan tästä Anders Tegnell ja näitä muita, mitä haastateltiin, että kun on ihan mahdotonta, että he olisivat olleet väärässä esimerkiksi koronarajoitusten vuoksi, niin nyt sitten niin kuin sen sijaan, että ihminen havahtu siihen, että on ollut väärässä. Hän keksi jonkun syyn, miksi hän oikeastaan ei ollutkaan väärässä. Ja täällä sitten nämä kaikki silmää räpäyttämättä selittivät. Ei syynä ole se, että Ruotsi ei olisi ottanut näitä koronarajoituksia ja muita ja semmoisia käyttöön niin kuin Suomi on, vaan se, että kun heillä on niin hoitohenkilökunnat ovat niin huonosti ruotsia puhuvia, että ne eivät ole ymmärtäneet sitten määräyksiä. Että vika on jossakin ihan muualla kuin siinä Ruotsin koronapolitiikassa. Just. Ja aivan selvästi he uskoo siihen ihan vilpittömästi. Okay. Juuri semmoinen karmaiseva esimerkki, kun ajattelee, kuinka monta kuollutta silloin on saatu aikaa ja saadaan edelleenkin, mutta se on vähän niin kuin tämmöinen joku kollektiivinen psykoosi sitten musta tuntuu sielläkin. Okei, okay. Eli sä oot itse ehdottomasti sitä mieltä, että heidän olisi pitänyt toimia toisin? No tietenkin voi sitä ajatella tähän kyyniseen ruotsalaiseen tyyliin, mikä ilmeisesti on siellä sitten, tai en tiedä, jos ei sen suunnitelmallista ole, mutta että kuitenkin, että siellä on kuollut 10 000 ja Suomessa 600, niin ei sinne ihan tarvitse olla ajatusta ja Aurajoki rupeakseen funderaamaan, että varmaan niin kuin toisessa maassa on hommat hoidettu paremmin kuin toisessa. Niin just. Mä jostain luin sellaisen artikkelin, että siellä se korkeat kuolleisuusluvut on peruas ilmeisesti siitä, että jotenkin ei ole oltu tarpeeksi tarkkoina sitä, että miten hoitohenkilökunta on näissä hoitokodeissa ja siis vanhainkodeissa ja tällaisissa, että se on niin kuin päässyt leviämään ikään kuin tämmöisiin hoitokoteihin se virus. Että niin. Se on niin kuin yksi syy, mikä selittää, että minkä takia sitä on ollut niin paljon siellä. Joo, mutta se on vaan se loppupiste, että eihän tarvitse kuin katsoa tuolta, että mitä näyttää vaikka Tukholman katukuva. Ei siellä kukaan käytä maskeja. Ei. Nyt vasta sitten niin kuin noin 12 tai 10 kuukautta liian myöhään tuli suositus, että voitaisiin käyttää julkisissa kulkuneuvoissa maskeja. Joo. Esimerkiksi. Niin just. Ja ei mitään, juuri käytännössä ei ollut kokoontumisrajoituksia, ei mitään. Ja niin siellä se korona leviää. Se on sitten tietenkin ne hoivakodit, se minne se sitten päätyy, koska joo, siellä on ne vähiten puolustuskykyiset just näin, ihmiset. Just näin. Niin, no. Mitä mieltä sä oot siitä, että onko Suomessa sitten nämä kaikki kokoontumisrajoitukset esimerkiksi ja ravintoloiden kiinni laittoajat ja tällaiset, niin onko se ollut sun mielestä niin kuin hyvä juttu? No kyllähän se on, koska me on säästytty koronalta. Se on vaan suomalaisen niin vaikea myöntää, että Suomessa osataan tehdä jotakin paremmin kuin muualla. Että siihen koitetaan keksiä sitten jotakin seliseliä, mutta kyllähän se on ulkomaillakin todettu, että kyllä se Suomi on. Suomi toimii ja Suomea ja Ruotsia on moni tämmöinen kansainvälinen media. Esimerkiksi mun päivittäin lukemani Guardian-lehti siinä just kontrastoin, että mikä toisessa tehtiin oikein ja mikä toisessa tehtiin väärin, kun muuten on niin samanlaiset maat ja samanlaiset olosuhteet ja muuta. Joo. Jos mä esitän sulle tällaisen väitteen tai tällaisen ajatuksen, mikä mulla on ollut tässä jo
kun Suomea ruvettiin laittamaan ikään kuin säppiin tai ruvettiin näitä rajoituksia tekemään, niin mulle heti tuli semmoinen mieleen, että tästä ei hyvä seuraa no niin kuin kansantaloudellisesti, ja se ei ole niin kuin pelkkä raha, vaan sitten kun tulee taloudellisia ongelmia, niin sitten se johtaa myös niin kuin mielenterveydellisiin ongelmiin ja terveys, niin kuin ihan oikeisiin terveysongelmiin ja jne. jne. Niin mä rupesin miettimään sellaista, että mitä mieltä sä oot, että olisiko ollut järkevämpää kuitenkin siinä vaiheessa tehdä vaikka niin, että riskiryhmät ja tämmöiset, että ne olisi suojeltu paremmin, mutta että muu yhteiskunta olisi pidetty enemmän vapaana ilman tämmöisiä keinotekoisia kokoontumisrajoituksia esimerkiksi. Mitä olisi mieltä tällaisesta? Ei, se on mielipide. Se on fakta, että niin ei kannattanut tehdä. Niin kuin sanot, ei tarvitsisiko katsoa Ruotsia, jos se juuri yritettiin mennä tälle tielle. Niin just. Paitsi, että siellä ei edes niitä riskiryhmiä yritetty suojella. Mutta, sitten se jos se tie. Joo, mutta juuri niin kuin sillä lailla, kun mainitsit esimerkiksi tämän talouden ja muuta, niin viimeisin luku, mitä me nyt näin, että Ruotsin talous on notkahtanut 7% Suomen 4%, eli ei ne talouttakaan onnistunut pelastamaan sitten tällä menettelytavalla. Niin tietenkin aina voi niin jostata, että mitä olisi voinut tehdä eri lailla ja paremmin ja niin edelleen. Ja totta kai esimerkiksi Suomessa semmoinen, kun niitä maskien käytön kanssa vekslattiin silloin, mun mielestä olisi pitänyt maskipakko heti viime keväällä. Sitten oli aivan riittävästi niiden toiminnasta tieteellistä näyttöä, että sitä ihan turhaa sitten vekslattiin, ettei sitä ei tullut edes suositusta aluksi. Ja mun mielestä olisi pitänyt jo kauan aikaa sitten olla esimerkiksi julkisissa kulkoneuvoissa pakko. Okay. Aina siellä joku ääli jo kulkee sitten ilman maskia edelleen, niin kyllä eilen huomasin, kun piti metroa käyttää. Joo. Okay. Se on just sillä, että sanotaan, että nämä ei ole niin kuin mun mielipiteitä, kun no tietenkin mulla on mielipiteet, mutta mä oon niin kuin henkeen ja vereen tutkija. Ja tutkija ei, ensimmäisiä asioita, mitä pitää oppia, on se, että mielipiteellä ei pärjää pätkääkään. Että vaikka on kuinka luja usko, nyt mulla on tämä hieno idea, vaikkapa tuota sitten mustista aukoista, niin ei sillä ole mitään väärtiä. Sä tarvitset faktoja, todistusaineistoja, mittauksia ja niin edelleen, ja sillä lailla esimerkiksi tästä koronasta, niin sä kysyt, mitä mieltä mä olen. Ja lähinnä, että olisiko sun mielestä voinut toimia joo, näitä, niin, pitänyt toimia näin. Mutta juuri sillä lailla, että mä yritän niin kuin sitten katsoa, että mitä tästä todella tiedetään. Tietenkin siinä on, mulla on se ihan se sama vahvistushaara siellä piilee niin kuin kaikilla muillakin, että mun on helpompi unohtaa semmoinen niin kuin mun käsitystäni, mielipidettäni vastaan oleva fakta. Paremmin muistan sellaisen, joka justiin todistaa, kuinka hyvin me on tehty ja kuinka huonosti ruotsalaiset on tehty. Totta kai meillä kaikilla se on hyvin inhimillistä, mutta ehkä mä kuitenkin juuri sen tutkijakoulutukseni vuoksi niin kun vähän koitan aina niin kun tämä hampaita irvissä, että nyt ei mennä se fiilistelypohjan mukaan ja musta tuntuu ja kyllä minä tiedän. Se on kunnioitettava mun mielestä niin kun ajattelutapa tolleen, että aina pitää se mielessä, että saatan olla väärässä. Kyllä. Niin, mutta aina meitä kuitenkin huijataan ja ennen kaikkea me huijaamme itse itseämme. Se on ihan näitä yksi inhimillisyyden lähtökohtia. Että, niin kunhan sehän on yksi määritelmä, että aivot ovat uskomuksia tuottava elin. Kyllä, kyllä. Eikö se ollut tuossa Sapiens-kirjassa, että aivoissa itse asiassa on 2 meitä. Että meitä jokaista on niin kuin 2. Että toinen keksii tarinaa ja toinen keksii sille jotenkin selitystä. Tai jotenkin näin. Mä ihan tarkkaan muista. Onko sä lukenut sen kirjan? Sitten on niin monta vuotta. Mä luin sen ennen kuin siitä tuli bestselleri. Joo. Että tähän sitten olisiko se 6-7 tai joo, enemmänkin vuotta sitten, kun se tuli. Että mä en enää oikein muista tarkkaan se sisältö. Joo. Mun mielestä siinä oli joko siinä tai sitten sen jatko-osassa itse asiassa. Mä en muista, oliko se Sapiens vai oliko se Homo Deus. Joo. Niin jommas kummas oli tämä ajatus siitä, tai tämmöinen teoria, niin kuin psykologian teoria, tosi mielenkiintoinen juttu, että meillä on periaatteessa niin kuin 2 ikään kuin erillistä. Niin kuin, sitä oli jotenkin tutkittu, en ihan tarkkaan muista, mikä se oli, mutta sitä oli jotenkin tutkittu silleen, että kun toinen aivopuolisko ohjaa toista kättä ja päinvastoin, niin sitten, että oli jollain psykologisella kokeella silleen, että sä kirjoitat vaikka toisella kädellä ja sulta oli kysytty jotain ja sitten sä kirjoitat toisella kädellä ja sulta oli kysytty jotain, niin sit niin kuin ei pystynyt. Että toinen aivopuolisko, joka ohjaa toista kättä, niin ei pystynyt vastaamaan tai jotenkin niin kuin käsittelemään jotain tiettyä. Joo, siellä menee ne piuhat ristiin sillä hauskalla tavalla. Niin. Just näin. Se on mielenkiintoinen ajatus. Se on juuri sillä, että
ehkä meidän pitäisi, tekisi hyvää kaikille vähän niin kuin olla enemmän juuri tätä, miten meidän aivot toimii, psykologiaa ja muuta tuolla. En tiedä, mitä koulussa nykyisin opetetaan biologiassa, psykologiassa, filosofiassa ja muussa. Mutta juuri näitä, että harvalla ihmisellä on ongelmana se, ettei luottaisi itteensä tarpeeksi. Mutta meillä jokaisella on ongelmana se, että me luotetaan itteemme liikaa. Juuri siinä, että kyllä minä tiedän, kyllä minä osaan, kyllä minä olen hyvä tässä, minä olen hyvä ihminen. Mun mielipiteeni on syystä tai toisesta paremmin perusteltu kuin sun mielipitees. Pahimmillaanhan se näkee juuri tuolla somessa, jossa ei tuntuu, että ei siellä kukaan edes yritä kuunnella toisten mielipiteitä tai ymmärtää, että miksi tuolla ääli, jolla on niin älytön käsitys verrattuna minun fiksuun punnittuun tietoon perustuvaan mielipiteeseeni. Ja jokainen osapuoli ajattelee juuri näin. Niin jokainen osapuoli ajattelee juuri näin. Sen vuoksi mä aina koitakin kannustaa kaikkia ihmisiä häipymään somesta ja lopettamaan sen kokonaan. Joo, se ei ole hullumpi ajatus. Ei hullumpi ajatus. Kyllä. Se on mennyt aika jotenkin kummalliseen suuntaan. Musta tuntuu, että ihmiset on, kun ne on fyysisesti kauempana toisistaan, mutta sitten lähempänä toisiaan somessa, niin sitten se semmoinen kupla tai semmoinen läheisyys siellä somessa ei ole niinku todellista. Ja siellä varsinkin nykyään, kun on tiettyjä tahoja, jotka haluaa jotenkin hillitä sitä keskustelua siellä ja näin, niin sitten se jotenkin ajaa ihmisiä oikeasti niinku kauemmas ja kauemmas. Vaikka eletään aikaa, jolloin kommunikaatio ei ole koskaan ollut näin helppoa, niin sitten ihmiset on jotenkin oikeasti kauempana toisistaan kuin pitkään aikaa. Joo, että se on. En mä ymmärrä tämmöisiä ihmisiä, jotka kulkee. Tai ehkä mä sanotaan, että mä ymmärrän, miksi ne sen tekee, mutta en ymmärrä, miksi ne itse eivät ymmärrä sitä lopettaa, jotka tuolla koko ajan kulkevat, pitäisi tätä kännykkää kädessä. Se on addiktio. No se on addiktio, joo. Ja tietenkin siellä onhan se mainio, siis en mä niin kuin nettiä ja sillä lailla, mä oon itsekin netissä paljon, kun mä etin sieltä, ei tarvitse kirjastoa enää mennä, netistä löytää suurimman osan vaikkapa kaikista tieteellisistä tutkimuksista, lehdistä ja muista, mitä ennen piti sitten kirjastosta kaivaa ja aivastella tuolla työpaikalla vaikka. Että se on mainio, että me ollaan nyt ensimmäistä kertaa päästy siihen, että suunnilleen kaikilla maailman ihmisillä on maailman kaikki tieto siellä muutaman näpäyksen päässä. Et se on se positiivinen puoli, myöskin tietysti se, että jokaisella on mahdollisuus saada äänensä kuuluviin. Mutta sitten on tämä valtava negatiivinen puoli. Herra Trumpista meihin jokaiseen, joka siellä sitten fleimataan toisiamme ja raivotaan somessa ja levitetään vääriä tietoja rokotteista tai maanlitteydestä tai mistä muusta tahansa. Kyllä. Ehkä se on semmoinen, että se on nyt semmoista yliannostusta, joka menee ohi, että vähän samalla lailla, kun televisio tuli Suomeen, niin silloin niin kun sitä istuttiin, sitä katsottiin jo testikuvaa ja sitä katsottiin joka ikinen ohjelma siinä hartaasti pimenetyssä töllissä, kunnes sitten loppui se ainoan kanavan ainoa ohjelma. Mutta kyllähän sittenkin sitten vähitellen päästiin eroon, että usko ja toivot myöskin tästä tämmöistä sitten some-yliannostelusta ja koukutuksesta. Niin ainakin sitten se fiksumpi väki pääsee eroon. Joo. Mä oon sitä sukupolvea, että mä muistan, kun tuli kolmas TV-kanava. Mä muistan sen, että tuli mainos TV ja sieltä rupesi tulemaan joku hiimän piirretty ja muppetit. Ja mä olin silleen, jes, aivan mahtavaa. Olin aika pieni silloin. Olisiko tämä 80 jotain tapahtunut? Joo. Mä oon 79 syntynyt, niin olin aika pikkunappula, mutta todella muistan sen, että nyt rupeaa tulee piirrettyä enemmän telkkarista, olin aivan fiiliksissä. No. Ja nyt mun on vaikea, mulla on kolme tytärtä, mä yritän niille kertoa, että elätte tällä hetkellä aivan erilaisessa maailmassa kuin missä minä olen varttunut. Et siis, mä muistan just tämän, kun tuli kolmas kanava ja tuli neljäs kanava ja nämä on oikeasti ollut merkityksellisiä asioita nuorelle siihen aikaan. Ja just, että mä muistan, kun mä ostin ensimmäisen kännykkäni, olisiko ollut vuosi 99 tai 2000 tai jotain tuon tyyppistä. Ja sitten omille lapsille, mä oon ostanut niille kännykät silloin, kun ne on mennyt kouluun. Niin kuin ehkä vähän aikaisemminkin. Et niillä on koko sen ajan, kun ne on ollut olemassa, niin on aina ollut kännykät. Niin se on niin erilainen maailma. Jo pelkästään se muuttaa. Joo, kyllä. No samalla lailla mä muistelin 60-lukua silloin, että se oli, oliko se nyt 62, kun mä tuolla Kemissä silloin vielä asuin. Että
Suomen televisio ei sinne vielä silloin yltänyt. Se oli ensin Ruotsin televisio, että kun okay. meidän isä osti yhden ensimmäisiä televisioita, se oli ison koulun rehtori ja lehtimies vielä päälle, niin tietenkin kun tuli tämä uusi media, niin meillä oli sitten yksi naapuristo ensimmäisistä televisioista. Sitten vähitellen tuli se Suomen yksikin kanava, toinen kanava ei tainnut koskaan ehtiä. Ei kyllä se maikkarekisti jossakin välissä alkoi näkymään. Mutta se, että kun sitä muistaa, että kuinka se sitten muutti mun maailmankuvaa verrattuna aikaisempiin sukupolviin, se on kuitenkin aivan eri nähdä televisiossa, vaikka ei ne ollutkaan silloin vielä suoria lähetyksiä. Mutta esimerkiksi kun nähtiin sitten filmiä, sanotaan no vaikka myös Vietnamin sota, Kennedyn murha, kaikki mitä tapahtui. Ja, niin mä luulen, että se aika paljon havahdutti sitten justiin nuorisoa niin kuin näkemään tämmöisen, että sitten niin kuin lähti tämä globaalinen ajattelu. Se vaikutti varmasti paljon tämmöisen ympäristöliikkeen, luonnonsuojelun syntyyn, sodan vastaisuuteen, kaikkeen tämmöiseen. Televisio oli siinä vahvana osana. Kyllä. Ja samalla tavalla, kyllä tämä, niin kuin tämä nykyisesti tämä netti ja some ja muu, siellä sen kaiken turhan pintakuohu ja addiktio ja kissavideoitteen ja tyhmillä keskustelupalstoilla rähjäämiseen lisäksi, niin siellä on kuitenkin sitten tämmöinen niin kuin tämän ajan skidien ja nuorten niin kuin tämä tämmöinen aktivismi ja tietoisuus kyllä, kasvamassa kyllä. Just siitä, että se on 60-luvulla oli tämä pop-filosofiksi sanottu Marshall McLuhan, joka puhui maailmankylästä. Ja se oli vähän ennenaikaista, mutta nyt me todella eletään maailmankylässä. Niin. Mikä tietenkin raivostuttaa sitä porukkaa, joka nimenomaan haluaisi elää puhtaassa suomalaisessa valkoisessa kylässä, eikä tietää mitään siitä, mitä on tuolla naapurissa. Joo, se on. Mun on jotenkin vaikea ymmärtää. Siis tunnustaudun fennomaaniksi, mutta en missään nimessä miksikään etnonationalistiksi päinvastoin. Siis mun mielestä on paljon kivempi elää tämmöisessä niin kuin inklusiivisessa porukassa kuin sellaisessa, joka jotenkin vaan niin kuin kääntää selkänsä koko maailmalle. Mun on jotenkin vaikea ymmärtää sitä. Ja se todella ärsyttää. Siis kaikki tällaiset, että vaikka jotkut skinit ja tällaiset on ottanut itsellensä Suomi-leijona-symbolin, omineet sen ikään kuin itselleen. Et siitä, ja samalla vähän niin kuin, miksikä sitä sanoo, se, että jos sulla nyt roikkuu Suomi-leijona kaulassa, niin sulle tulee heti semmoinen fiilis, että hetkinen, vaikka se ei alun perin ole ollut sellainen symboli. Mm. Siis ei vaan niin kuin, en pysty käsittämään, että minkä takia, päinvastoin siitähän on niin kuin hyötyä. Ja aina, siis me kaikki ollaan maahanmuuttajien jälkeläisiä. Niin. Itselläni esimerkiksi mun isäni suku on tullut Suomeen 1828 tai jotain tämän tyyppistä. Jotenkin tietysti se, että kun en näytä niin erilaiselta, niin sitten ikään kuin menen täydestä, vaikka Suomessa ehkä on pikkasen germaania myös tämän niin kuin ugrin lisäksi, niin tiedätkö, mä en vaan ymmärrä sitä, että minkä takia pitää jotenkin kääntää selkä muille. Mm. Mutta se on myös semmoista sitten pelkoa. Se on myöskin semmoinen hyvin inhimillinen, että meissä on se erilaisuuden pelko. Niin kuin meillä on niin yleispelko on meihin evoluution koodaama. Että, se mitä mä aina käytän esimerkkinä, että emme ole suinkaan aina oltu siellä niin kuin sitten ravinto ja muun ketju huipulla alfa-uroksia ja naaraita, vaan me oltu äärimmäisen uhanalainen saalislaji tuolla jossakin Afrikassa. Kuulee räsähyksen, niin parasta lähtee pinkumaan pakoon, katsomatta sen tarkemmin, että mitä siellä on tapahtumassa. Ja jos tapahtuu jotain outoa, jotakin erilaista, niin pelkoreaktio on se, sanotaan se luonnollinen reaktio. Just näin. Mutta eihän se tarkoita sitä, että se on se järkevä ja hyvä reaktio. Et luonnollinen ei tässäkään tarkoita samaa kuin hyvä, ainakaan automaattisesti. Niin. Ja juuri tässä sitten tämä erilaisuuden pelossa kaikkia sitten, mikä sitten tietyissä porukoissa näkyy, niin sehän on nimenomaan on pelkoa. Ei se perustu järkeen. Mihinkään tämmöiseen kansallistunteeseen, vaan se on puhdasta pelkoa pohjimmilta. Ja sitten kun tämä kansallistunnekin on rakennelma, sekin on rakennettu aikoinaan palvelemaan tiettyjä tahoja ja heidän pyrkimyksiään. Et esimerkiksi vaikka kun suomalaisethan on montaa eri porukkaa, niin kuin pääpiirteitä, suomalaiset voi jakaa niin kuin itä- ja länsisuomalaisiin ja sitten vielä keskenään niin kuin erilaisiin heimoihin. Mm-hmm. Ja sitten kun on lähdetty rakentamaan kansallisvaltiota nimeltä Suomi, niin se on tehty
tekemällä tehty. Kyllä, sehän on myös semmoinen hauska pieni fakta, että jos otetaan niin kuin Itä- ja Länsi-Suomalaiset, katsotaan niin kuin näitä keskimääräisiä geneettisiä eroja. Juuri näin. Niin se on sitten, että ne on kauempana toisistaan kuin länsisuomalaiset ja jotakin sanotaan saksalaiset tai englantilaiset. Just näin. Oliko... Anteeksi keskeytä. Mä muistelen muutaman vuosi takaperin. Jos et sä mua keskeytä, kuulen ei tässä tule mitään. Muutaman vuosi takaperin. Olisinko mä jonkun tämmöisen artikkelin lukenut jostain tämmöisestä geneettisestä tutkimuksesta just, että suomalaisten lähimmät geneettiset sukulaiset on tyyli belgialaiset tai hollantilaiset tai jotain ihan vastaavaa. Jostain kumman syystä. Ja sitten kun mä en muista, että oliko siinä just tutkittu länsi- vai itäsuomalaisia ja näin. Joo, no se on vähän, että mitä geenejä kanssa katsoo ja muuta. Mutta kyllähän se on selvää, että tämä myytti, mitä mun aikana ainakin vielä koulussa kerrottiin, kuinka sieltä tulivat nämä puhtaat valkoiset ugrit vaelsivat Volgan mutkasta Uraalin ylitse asumattomaan Suomeen, jos kyllä, ei ollut ketään, niin just eihän näin. Se pidä paikkaansa. Ei. Että meidän esiäidit on kyllä niin naitu halki poikki ja pinoo, jos suoraan sanotaan, idästä, lännestä, etelästä ja aina sinne on muutama Lapin mieskin mahtunut joukkoon. Ja juuri näin. Sitten on näitä tämmöisiä maahanmuuttajia, niin kuin esimerkiksi sinä siinä. Niin. Maahanmuuttajan jälkeläinen huomioon. No ei se, miten se on kolmanteen tai neljäntä, ei no sä oot jo yli neljännen polven, niin et se on enää edes raamatullisessa vastuussa sitten. Just näin. En ehkä ole vastuussa isieni synneistä. Mutta tämä on semmoinen yksi hauska esimerkki siitä, että kuinka tieto auttaa meitä suhtautumaan myöskin omiin pelkoihimme ja tämmöisiin luuloihin ja ideologioihin ja muihin. Että 1800-luvulla niin oikeastaan jokainen fiksu, sivistynyt eurooppalainen oli rasisti meidän mittapuun mukaan. Sillä lailla, että niin kuin vakavasti uskottiin, että, niin kuin, että me ollaan sekä sivistyksen että rodullisesti huippu. Että on joku tämmöinen rodullinen hierarkia. On rodullinen hierarkia, että niin kuin, tämä, mitä Kipling runossaan puhui valkoisen miehen taakasta, niin nyt se kuulostaa hirveältä rasismilta, että siellä pitää koittaa paapoa niitä lasten asteella olevia ja sinne jääviäkin afrikkalaisia ja muita auttaa. Mutta sillä oli niin kuin se silloin tieteellinen tai tieteelliksi luultu perusta, joka nyt esimerkiksi geenitutkimus osoittaa sitten, että ei se ole, että se on äärimmäisen pinnallista nämä. Kyllä. Mutta kyllähän tätä vielä Suomessakin yritettiin. Täällä oli tämä pääministeri Vanhasen isä, professori Tatu Vanhanen ja joku muu tässä on kysynyt parikymmentä vuotta sitten. Joo. Oikein kirjoittivat kirjaa siitä, että kuinka niin kuin tiede osoittaa, että nämä ovat niin kuin synnynnäisiä, rodullisia, nämä älykkyyserot, joka oli ihan täyttä fulaa. Mutta mä oon täysin samaa mieltä, että ne on niin helppo ampua täyteen reikiä ne heidän teoriansa. On ja helppo tietenkään aina löytää tilastoa, joka se osoittaa, että jos sä pistät palikkatesteihin tuolta jonkun ikänsä nälässä vailla koulutusta eläneen tansanialaisen ja sitten vaikka sinut tai minut, niin kyllä se on aika helppo veikata, että kumpi todennäköisesti voittaa. Juuri näin. Ja sitten todetaan, että no niin tässä se nähtiin, että rodullisia eroihan nämä ovat. Just näin. Joo, siinä tuntuu, että ei oteta ollenkaan huomioon mitään niin kuin kulttuurillisia seikkoja tai ravitsemuksellisia seikkoja tai mitään tällaisia, jotka oikeasti vaikuttaa vaikka meidän niin kuin aivokemiaan. Kyllä, ja kaikkeen tällaiseen näin. Niin se tuntuu semmoiselta niin kuin nollatutkimukselta, semmoiselta, että aivan niin kuin, että ihan oikeasti. Olisiko jotain parempaa tekemistä teille? Joo, ei kannata luottaa kaikkeen tieteeseenkään eikä kaikkiin tutkimuksiin. Tähän mulle tulee varmaan lähemmäs 1000 sähköpostiviestiä vuodessa tavallisilta tuntemattomilta ihmisiltä. Siellä on, koska se on oikeastaan ainoa kanava, mä en ole somessa enkä muualla, niin jossa paljon kysellään esimerkiksi just näistä salaliitoista ja muista. No. Ja siellä sitten aika monesti on sillä, että ei ne ole mitenkään tyhmiä, mutta ne on jostakin löytäneet tai kuulet esimerkiksi jostakin tutkimuksesta, joka sitten sitä ja tätä ja niin edelleen. Ja, että se on juuri se väärinkäsitys ihmisillä vaikkapa tieteestä, mitä on tiedettä, ja että ei se, että yksi tutkija saa yhden tuloksen tai on yhtä mieltä, kuten vaikkapa Tatu Vanhanen rotuja älykkyydestä, niin ei se tarkoita sitä, että se olisi totta. Että kyllä sitä kauan aikaa sitten jauhetaan ja puretaan ja tutkitaan uudestaan ja muuten, niin kun sitä tulee osa sitten tätä tieteen rakennelmaa. Niinpä. Ja niin kun tässä sitten näitä rotujen välisestä älykkyydestä sitten tutkimus toisensa jälkeen osoitti, että ei se nyt näin ole. Niin kuin itsekin sanoit, niin sinne jätetään niin paljon sitten huomioon ottamatta juuri ne olennaiset asiat. Just näin. Joo, niin se tuppaa menee, että
melkein joka päivä tulee aina semmoisia uutisia, että nyt on uusi tutkimus, joka sanoo, että olet voidellut voileipäsi aina väärin tai jotain niin kuin aivan tämmöisiä. Ja varsinkin sitten, jos mennään johonkin niin kuin ravitsemukseen ja tällaiseen. Siis mäkin tuossa, olisiko ollut viime kesänä, rupesin lueskelemaan, kun on tämä WHO:n kanta, että liha, tai anteeksi, että prosessoitu liha ja ehkä myös punainen liha jotenkin aiheuttaa syöpää. Ja sitten mä rupesin lueskelemaan siitä ja luin yhden tämmöisen blogikirjoituksen, missä oli koko se väite vedetty auki silleen, että niin kuin tätä aihetta käsitteleviä tutkimuksia on tehty yli 700, ja sitten WHO valitsi niistä yli 700 tutkimuksesta joku 23 tai jotain vastaavaa, ja jokainen, minkä ne valitsi näistä tutkimuksista, niin yksikään niistä ei ollut tehty ihmisillä, ja ne kaikki oli tehty joko hiirillä tai rotilla, jotka oli joko jalostettu saamaan syöpä helpommin tai sitten niihin oli injektoitu jotain ainetta, että ne saa syövän helpommin. Ja sitten näistä tutkimuksista oli löytynyt tämä signaali. Niin sitten mä olin silleen, että hetkinen, että onko oikeasti väitetty. Niinku, ja sitten kun siinä ei tosiaan ollut yhtään niinku ihmisillä tehtyä, ja sitten kun niitä ihmisillä tehtyjä on olemassa, ja on löytynyt jotain tiettyjä signaaleita, mutta sitten kun niissäkin, esimerkiksi vaikka toisissa, sitten kun sä lähdet tosiaan selvittelemään tätä asiaa, niin sitten siellä, kun sä luet, että miten tässä tutkimuksessa on vaikka, mikä on lihaa, mikä lasketaan lihaksi, no sitten siellä on vaikka pizza ja hot dog ja hampurilaiset, sille hetkinen. Että onko olemassa oikeasti luotettavaa tietoa, niin kuin, jos ihminen söisi vaikka pelkkää lihaa, niin sanottu carnivore-dietti, jota vaikka inuitit on perinteisesti syönyt tai jossain Mongoliassa verrattuna sitten länsimaiseen, niin kuin, onko oikeasti olemassa tällaisia tutkimuksia, niin ei ole. Se on, sanotaan, että sen verran kyllä voi sanoa, että ei, on ravinto mikä tahansa yksipuolinen. Samalla jos sä syöt pelkästään kasviksia ilman mitään niin kuin todella tarkkaan katsomatta, että mitä kasviksia siellä on ja mahdollisesti vielä ottamatta sitten mitään niin kuin, lisäravinteita. Joo, lisäravinteita, niin ei se ainakaan sun terveyttä lisää. Ja samalla tavalla voi sanoa, että jos sä alat sitten, koetat ottaa tämmöisen sitten eskimodietin, niin ne on kanssa aika pitkälle geneettisesti valikoituneita kestämään sitä. Kyllä, kyllä. Ja sä et todennäköisesti siihen sisällyttäisi sitten vaikkapa raakaa niin kuin tuota hylkeen rasvaa, joka on ihan olennainen osa sitten dietistä. Kyllä, kyllä. Niin kumpikaan ei ole varmastikaan hyvä idea. Ja myöskin se, että jos kun ihmiset, kun ne kiinnittää ravintoa, on just hyvä esimerkki siitä, että tulee joku tutkimus, joka sanoo sitten jotakin. Joo. Että se aiheuttaa syöpää tai muuta, tai kun juot 3 kuppia kahvia päivässä tai lasin viiniä tai jätät valkoisen sokerin pois, vaihdat sen ruskea sokerin, niin ihmeitä tapahtuu aina. Kyllä. Että jos jätät sokerin pois kokonaan, niin ihmeitä tapahtuu aina, sen voin sanoa. Kyllä, kyllä, juu. Se on sitten taas eri juttu, varsinkin jos sotut olemaan diabeetikko. Niin, juuri, no just näin. Mutta että siinä on myöskin se, että ihmisille ei oikein käsitys semmoista asiasta kuin riski. Että mikä on se riski? Mikä on riski vaikka erilaisista ruokavalioista, dieteistä? Sitähän on paljon testattu, tutkittu, että ihmisiltä on kysytty, että kuinka vaarallisia erilaiset asiat on. Ei oikeastaan kenelläkään ole pienintäkään hajua. Et esimerkiksi hirveän moni pelkää niin kuin näitä ruoan lisäaineita, ympäristömyrkkyjä, dioksiinia, silakassa apua. Ja se riski on niin kuin noin, se riski, mitä sieltä on ehkä löydetty, ihan semmoinen oikea tai kiistanalainen riski, kun puhutaan vaikkapa punaista lihasta, että ei sitä hommaa ole vielä loppuun tutkittu. Me puhutaan suunnilleen samanlaista riskistä kuin, että kuljetko kadun yli sen sijaan, että pysyt kadun samalla puolella. Että tämmöiset meidän arkielämän riskit, mitä me otetaan, myöskin ravinnossa, syömisessä, juomisessa, tupakan poltossa, missä tahansa, niin ovat aivan... Me puhutaan niin kuin sitten 1000 tai 1 000 000-kertaisesta riskistä, niin. Mutta ei semmoinen mene ihmiseen. Niin, varsinkin kun se riski ei ole niin kuin 1 tupakka tai 1 sipsipussi tai 1 hampurilainen tai 1 karkkipussi, vaan se on se, että sä jatkat sitä niin kuin 30 vuotta, niin sitten se voi realisoitua. Et ei se silloin tällöin välillä ei nyt niin kauheasti ole mikään niin kuin vahva riski, mutta sitten kun siitä tulee tämmöinen niin kuin elämäntapa, tai että sä syöt monia kymmeniä vuosia väärin, niin sitten se
realisoituu. Niin. Yksi esimerkki siitä, mistä mä oon kanssa pitkään puhunut ja kirjoittanut, on tämä niinku aivan järjetön ydinvoiman pelko. Mm. Et sehän oli ihan täyttä hysteriaa Suomessa silloin Tšernobylin jälkeen varsinkin. Ja me maksetaan sitä edelleenkin kallista hintaa, kun meillä ei ole sitä puhtainta energiantuottomenetelmää otettu maailmanlaajuisesti käyttöön, eli ydinvoimaa, just joka niin kuin tutkitusti tappaa, vaikka otetaan Tšernobylkin mukaan, niin tappaa vähemmän ihmisiä kuin tämä aurinko- ja tuulivoima, jos katsoo sitä koko valmistusketjua. Mutta kun siinä oli juuri se, että kun nyt sieltä tulee jotakin näkymätöntä saastetta, saastepilvi, nyt on radioaktiivisuutta, mutta jos siinä todellakin vähän sitten tekee näitä riskilaskelmia, niin se Tšernobyl, sen vaikutus eurooppalaisten terveyteen oli suunnilleen sama niin kuin henkeä kohdassa poltat yhden tupakan vuodessa. Niin. No sitä ei, varmaan kukaan ei ajattele terveysriskin, no niin, se on käytännössä näin. Nolla jokaiselle ihmiselle. Mutta sen sijaan, no niin. Niin. Se on se, mitä me halutaan pelätä, niin sitä me pelätään. Näin se on. Se on ollut karmeaa nähdä tässä usean vuosikymmenen aikana. En ole sitä myöskään ymmärtänyt, just tätä ydinvoiman pelkoa. Et sehän on aivan selvä, että tietyn tyyppisissä reaktoreissa on erilainen riski, mutta sellaiset ihmiset, jotka ideologisista syistä vastustaa ydinvoimaa, niin ei ne mieti mitään reaktorityyppejä. Ei ne ole todennäköisesti, suuri osa heistä ei ole edes ikinä kuullut, että on olemassa jotain eri reaktorityyppejä, missä on eri riski. Ja jokainen muistaa Fukushiman kauhean ydinonnettomuuden, jossa kuoli 0 ihmistä. Niin. Harva muistaa enää tsunamia, jossa kuoli kuinka paljon siellä nyt kuolikaan sitten niin. Samaisessa tsunamissa. Ei se ole jännittävää. Niin. Joo. Aalto tulee niskaan ja kuolee pois. No shit happens. Just näin. Mutta kun ydinvoimalla poksahtaa, niin se ei olekaan enää sitä shittiä. Se on suunnilleen Jumalan rangaistus meille, kun on tehty tällainen kielletys. Kyllä. Sinun ei ole atomia halkaiseman. Niin just. Itse asiassa yksi, en kehtaa sanoa kukaan, koska on hyvin hieno suomalainen arvostettu kirjailija, sanoi juuri tällä tavalla, että eihän atomia saa halkaista, koska se on Jumalan luoma. Oikein niin kuin Hesarin yleisöosasto kirjoituksessa. Voi että. Työkseen. Oi, milloin tämä on tapahtunut? On sittenyt jo aikaa ja tämä kyseinen kirjailijakin taitaa olla jo sitten mennyt autoammalle metsästysmaille, jossa ei sitten käytetä muuta kuin luonnonmukaista energiaa. Joo. Mulla vaan jäi se mieleen juuri kun sanoit tämä, että ei se ole vitsi, vaan se on totta jotenkin ihmisten ajattelussa. No ihan varmasti. Siis mitä ikinä niin kuin kreisiä sä voit keksiä, niin joku on keksinyt sen jo ja vielä kreisimpää. Tämä on juuri haaste, niin kuin varsinkin nykyaikana näille kaikille stand-up-koomikoille ja muille. Kyllä. Ai vitsi. Tässä on niin, keskustelu on mennyt niin jotenkin rönsyyli tosi mukavasti se, mitä mä tässä haen koko podcastissa, että koko ajan niin kuin tulee enemmän sellaisia juttuja, että hei, mä halusin jutella sun kanssa tästä ja mä halusin jutella sun kanssa tästä. Esimerkiksi ydinvoimasta semmoinen tuli mieleen, että luin tämmöisen artikkelin, että Saksassa, kun ympäristöväki on saanut kiellettyä tämän ydinvoiman, että siellä on jopa lähdetty sulkemaan olemassa olevia eikä ole rakennettu lisää, mitä olisi tarvittu, niin sitten se on johtanut siihen, että siellä taas sitten niin kuin kivihiilen poltto on lisääntynyt. Että se semmoinen, on paljon ihmisiä, joilla on tällainen tarve jotenkin muuttaa maailmaa ja niin kuin ne haluaa pelastaa sen, mutta sitten nämä keinot ei olekaan ihan loppuun asti mietittyjä. Mm. Kyllä. Tämä on juuri yksi hyvä esimerkki, mistä mä olen käynyt puhunut aika paljon myöskin energia-asioista sekä tavallisille ihmisille ammattilaisille, että sehän juuri tämä Saksan suuri energiivende, niin mitä Suomessakin niin monet on palvonut ja ottanut esimerkiksi. Tietenkin siinä on se hyvä, että ne koittaa kehittää tätä aurinko- ja tuulivoimaa. Mm-hmm, kyllä. Mutta että me voidaan niin kuin laskea, ei se ole mikään, niin kuin, se on suunnilleen helppo arvioida juuri tämä, että mitä se tarkoitti Saksan energiatuotanto, juuri tämä hiilen, maakaasun, muun lisääntyminen, öljyn käyttö ja kaikki tällainen, niin kuinka paljon se sitten tappoi ihmisiä, koska me tiedetään niin kuin suunnilleen, että
kilowattitunti kivihiilellä tehtynä, kilowattitunti aurinkovoimalla, kilowattitunti vesivoimalla ja niin edelleen. Hmm. Ei niistä mikään ole puhdas. Ei semmoista ole. Niin me voidaan sitten laskea, että mitä se oli, kun Saksa luopui ydinvoimasta ja sitten sen oli pakko alkaa käyttää näitä vähemmän puhtaita. Just näin. Niin siinä voi helposti todeta, että Angela Merkel tappoi paljon enemmän eurooppalaisia kuin Tšernobyl. Niin, ihan mutta totta. Eihän tätä on täysin poliittisesti epäkorrektia sanoa ääneen, ja B, ei siihen kukaan usko, vaikka se totta onkin. Niin, sua ruvetaan syyttämään salaliittoteoreetikoksi, jos tällaista rupeat sanomaan. Angela Merkel on murhaaja. Niin. Me reptiliaanit emme hyväksy häntä. Ai vitsi. Joo, David Icke on ihan yksi mun suosikkihahmoista. Mun mielestä ne on tosi mielenkiintoisia hänen luentonsa. Kunhan niitä ei tulkitse kirjaimellisesti. Sama voisi sanoa herra Trumpista, mutta ikävä kyllä niin kovin monet ottavat hänen kirjaimellisesti. Just näin. Se on semmoinen tietynlainen medialukutaito tuntuu olevan kans sitä enemmän hukassa, mitä enemmän on mediaa, mitä kuluttaa. Joo, se on semmoinen, mistä olen paljon puhunut kanssa tuolla, esimerkiksi kun mä kouluissa käyn. Taitaa olla ensi viikolla taas yksi semmoinen nyt tosi verkon kautta pidettävä luento tuolla yhdelle koululaisille yhdessä koulussa ja myöskin opettajille just tämä, että tämä medialukutaidon tärkeys, koska uutiset, vaikka Suomessa onkin hyvin vähän feikkiuutisia, jos ei nyt mennä ihan tuonne jonnekin ylilautapalstoille ja muualle ja näille ihmeellisille pikkusivustoille, mitä mä joskus katselen, että niin kuin pysyn ajan tasalla, että mitä siellä jotkut todella ajattelee. Niin vaikka Suomessa ei olekaan niitä feikkiuutisia, niin ei se silti tarkoita, että ne uutiset antaisi millään lailla niin kuin tota oikeaa kuvaa maailmasta. Hmm. Juuri osittain sen vuoksi, että me rakastetaan niin kuin niitä huonoja uutisia. Ei hyvät uutiset kiinnosta ketään, jos ei siinä ole Suomi voittanut jääkiekossa. Ei kukaan ryntää R-kioskille ostaa iltapäivälehteä, jos siinä on joku kiva lööppi. Niinpä. Mitä karmeampi lööppi siinä on, perhetragedia, vaikka oikein huonoina päivinä sitten jonkun näyttelijän koira kuoli. Hmm. Niin se meitä sitten kiinnostaa. Niin, se lööppi on oltava jotain, että Venäjä on nyt tehnyt jotain, minkä takia Suomessa pitää pelätä Venäjää vielä enemmän. COVID on tehnyt nyt jotain, että COVID pitää pelätä nyt vielä enemmän. Tai ylipäätään, että pelätkää, niin sillä myydään lehtiä ja se niin kuin on taas heidän suuntaan se tämä vahvistusharha. Ei tarvitse itse. Kukin voi katsoa sitä pikkusormea, kun jos menee uutissivustolle kännykässä, että mitä sitä ensinnä klikkaa. Näin. Siinä voi itsekin hämmästyä, että mikä siinä oikeastaan onkin ne omat suurimman kiinnostuksen kohteet. Ja ne todella tärkeät suuret uutiset, joiden löytämiseen just tarvittaisiin sitä medialukutaitoa ja myöskin sitä somesta irrottautumista ja sanotaan ihan päivittäistä mediastakin irrottautumista ja tuommoiseen vanhanaikaiseen käyttöliittymään nimeltä kirja, painettu sana enemmän perehtymistä, niin ne suuret kehityskulut ovat lähes poikkeuksetta hyviä kehityskulkuja, niin kuin esimerkiksi Harari, minkä jo tuossa mainitsitkin, Rutger Bregman, jolta on nyt tämä hyvän historiaa tullut ilmaista rahaa kaikille aikaisemmin, ja tämä Ruotsin tämä, mikä se toikaa sitten Faktojen maailma, kun se oli tämä Hans Ruslingin kirja ja joitakin muitakin tämmöisiä, Steven Pinkerin The Better Angels of Our Nature ja niin edelleen, mitä ei ole valitettavasti suomeksi käännetty, niin koettaa just muistuttaa siitä, että kun aletaan katsoa vähän niin kuin pitemmällä tähtäimellä, näin jokapäiväisten huonojen uutisten, joita me saadaan medialta, koska media tietää, mitä me halutaan, ja sitähän ne meille tarjoaa, niin niiden takana sitten tämä maailma meneekin ihan vastakkaiseen suuntaan kuin mitä me yleensä kuvitellaan. Just näin. Oliko se tämä Faktojen maailma, missä Faktojen oli maailma, just tämä, missä oli näitä, että oli kysytty ihmisiltä, että mitä mieltä olet, että onko nykyään ihmiset enemmän lukutaitoisia kuin ennen tai jotain vastaan, niin kuin monia tämmöisiä kysymyksiä. Ja mäkin taisin tehdä tämän questionnairein jollain sivulla, ja minäkin sain tosi monta väärin. Eli munkin näkemys maailmasta on paljon pessimistisempi kuin mitä maailma oikeasti on. Se on pelottava ajatus, että miten mä voin olla näin väärässä. Sehän on juuri tämä semmoinen ydin, mitä mä
hyvin monessa esitelmässä, niin otan siinä alussa, kun mä just koitan ravistella ihmisiä, että ottaa niitä mustia laseja silmiltä. Mm. Että jos tämä Ruuslingin testi, niin sen mukaanhan, no 12 monivalintakysymystä simpanssiserkku saa banaanilla tökkäämällä 4 oikein, kun on 3 vaihtoehtoa. Ja me kolmannet simpanssit saadaan keskimäärin 1 tai 2 oikein, että vaan 1/5 tietää maailmasta enemmän kuin arvaamalla simpanssi. Että se ei ole kovinkaan hyvä lähtökohtaisesti oman elämän tai maailman hallintaa ottamiseen, mutta se näkee, kuinka me rakastetaan luulojamme, ei me rakasteta tietoa. Hmm. Ei se ole meihin sillä lailla itsestään sisäänrakennettu, niin kuin tämä luuleminen, pelkääminen ja niinpä kuvitteleminen. Niin, siis tällä tiedolla ei ole ollut niin suuri merkitys meidän evoluution kannalta niin kuin vielä. Sillä ei ole ollut tarpeeksi aikaa, että siitä jotenkin tulisi osa meitä samalla tavalla kuin vaikka tämä pelkoreaktio tai tämä, että jos kaislikossa suhisee, niin ne, ketkä ajattelee, että siellä on käärme tai krokotiili ja pinkasee karkuun, niin ne saa todennäköisemmin jälkeläisiä kuin ne, jotka jää katsomaan, että mitä siellä on. Mm. Siinä on myöskin se, että se ihmiskunnan koko esihistoria ja historia, se, niin kuin se tiedon määrä on ollut äärettömän pieni nykyiseen verrattuna, ja se tarpeellinen tieto on ollut se tällä helposti omaksuttava juuri, että tämmöinen sihinä tarkoittaa käärmettä, ja jos sieltä tulee semmoinen iso ruskea mötikka vastaan sitten mettäpolulle, älä mene sitä taputtamaan. Joo. Mikä sitten nykyisin on unohtunut. Tähän tasaisin välein tulee, että joku amerikkalainen turisti meni leijonan viereen poseeraamaan ja leijona söi sen, ja lakimiehet haastavat oikeuteen sitten Serengetin kansallispuiston. Niin, mutta että niin kuin se tieto, se mitä me tarvitaan hengissä säilymissä, on ollut hyvin yksinkertaista konkreettista tietoa. Niin. Sen sijaan tieto vaikkapa esimerkiksi tästä säteilystä, säteilyn vaaroista, ravintoaineista, mitenkä nämä erilaiset lääkkeet ja muut vaikuttavat meihin, vaikkapa rokotteet, se ei ole enää sillä lailla konkreettista ja silmin nähtävää, ja sen omaksuminen vaatii sitten ihan eri lailla työtä, ja siihen ei ole sitten niin kuin tavallaan evoluutio meitä koulinut. Se täytyy meidän ihan itse tehdä sitten koulutuksen, opetuksen, juuri mistä tämä lähti, tämä medialukutaidon kautta, että se kyllä, se on todella puutteellista. Mä näen sen näissä mulle tulevissa sähköposteissa, että siellä on ihan fiksut tyypit, vaikkapa sitten juuri noukkivat, niin kuin tässä oli aikaisemmin, jotain tällaisia yksittäisiä tutkimuksia jossakin. Joo. Että jos nyt tehdään vaikka maailmassa, sanotaan vuodessa ehkä noin kertalukua 1 000 000 tieteellistä tutkimusta, jotka julkaistaan oikein niin kuin hyväksyttynä artikkeleinakin, niin kyllä sieltä sitten varmasti yksi löytyy, joka todistelee mitä tahansa. Juuri näin. Mun on hyvin helppo löytää artikkeli, joka todistaa, että mustia aukkoja ei ole lainkaan olemassa tuolta ihan tiede ammattilehdistä. Kyllä. Eli mä oon koko ikäni tutkinut jotain olematonta. Niin. Et siinä on se juuri, siinä on se medialukutaito yksi osa siitä, että se on tarpeeksi, osa katsoa tarpeeksi laajalta, eikä kiinnity vain yhteen asiaan, ja ennen kaikkea tietenkin, että ei kiinnity siihen, joka on oikeassa, eli samaa mieltä kuin mitä mä olin jo aikaisemmin. Niin just. Mitä jos mustia aukkoja ei ole? Sanotaan, että sitten me ollaan todella pulassa. Joo. On suuri osa ilmiöitä, joita me osata selittää ilman mustia aukkoja. Eihän niitä kukaan ollut pyytänyt eikä tilannut. 60-luvulla ne pidettiin noin vain matemaattisia kummajaisia. Joo. Kunnes sitten todettiin, että hitto soikoon, näitä meidän havaitsemme juttuja ei saada millään muulla tavalla selitettyä. Joo. Ja kyllä niitä yritettiin selittää todella kovasti. Mä muistan sen vielä niin kuin opiskeluajoiltanikin. Joo. Mulle tuottaa hiukan vaikeuksia pimeä energia. Ja jotenkin tuntuu siltä, että se tuntuu vähän semmoiselta eetteriltä. Sä tiedät, mitä mä tarkoitan, kun mä sanon, että no vähän voin selittää auki, että joskus oliko se 1800-luvulla tai jopa aikaisemmin niin kuin ajateltiin, että on olemassa tämmöinen niin kuin eetteri. Että kaikkialla on sitä eetteriä, mutta sitten nykyään tiedetään, että avaruus on tyhjä ja näin. Niin mulle tulee tästä pimeästä energiasta hiukan sellainen fiilis, niin kuin, että se, että jotta voidaan selittää niin kuin tämän newtonilaisen fysiikan paikkansa pitämättömyys niin kuin isossa skaalassa, kun vaikka tarkkaillaan galakseja, niin et on täytynyt keksiä joku tämmöinen vähän niin kuin päälle liimattu juttu, että pysytään, niin kuin, että pystytään jotain niin kuin selittämään. Ja just vähän aikaa taisin lukeekin jonkun artikkelin, missä jotkut tiedemiehet oli jo
vähän niin kuin mietiskellyt sitä, että entä jos tämä ei olekaan totta, että entä jos tätä pimeätä ainetta tai pimeätä energiaa ei olekaan, että on joku toinen tapa selittää tämä kaikki. Mitä mieltä sä oot? Kyllä joo, tämä on juuri sillä lailla, mitä tiede toimii, että aina täytyy niin kuin koluta joka nurkka. Että se tieteen tekeminen, siinäkin on semmoinen, jos mä koukkaan vähän kauempaa, ihmiset, jotka ei itse ole tutkijoita, usein ajattelee, että se on vähän semmoista, että siellä ollaan norsunluutornissa, taikka ollaan niin kuin jesuitat ja puolustetaan sitten sitä löydettyä totuutta ja koitetaan vaimentaa kaikki erilaiset mielipiteet. Se on ihan päinvastainen siihen, miten tiede todella toimii. Jokainen nurkka kolutaan, kaikki. Se on paremminkin niin kuin tämmöinen joku tietokonepeli, jossa pitää niin kuin suunnilleen koputella jokainen senttimetri seinästä, että koska jostakin sieltä löytyy se salalokero, joka sitten on ratkaiseva. Tämä pimeä energia kanssa, se tuli myöskin ihan yllättäen ja pyytämättä. Ei kukaan, kyllä se oli sieltä, löytyy sieltä Einsteinin yhtälöistä, mutta ei siellä ollut kukaan ajatellut, että sitä olisi olemassa oikeasti. Mutta sitten tuli havaintoja, jota yhä edelleenkin yritetään selittää jollain muulla tavalla. Joo. Ja niitä muita tapoja kyllä riittää. Suomessakin on muutama tuttu tutkija niitä koittanut sitten etsiä. On esimerkiksi itse asiassa yksi mun opiskelijani Turun yliopistossa teki tuolla teoreettisen fysiikan laitoksella sitten ensinnä gradu ja sitten väikkäri juuri siitä, että mitäs jos Newton ei ollutkaan ihan oikeassa. Eli just näitä vaihtoehtoisia gravitaatiopainovoimateorioita. Joo. Eli kyllä niitä tutkitaan koko ajan. Siinä on vaan se ongelma, että niistä yksikään ei ole oikein sitten näyttänyt lupaavalta, ei selitä sitä, mikä me jo tiedetään todeksi havaintojen perusteella. Tai tuleeko siitä niinku uusia ongelmia sitten? Kyllä joo. Että enemmän kysymyksiä kuin mitä se, kyllä se vastaa. Kyllä joo, että semmoinen teoria, joka niinku selittää vähemmän kuin joo. Se, mikä yrittää ampua alas, niin ei ole kovinkaan hyvä teoria. Niin, sen varmaan on vaikea syrjäyttää se olemassa oleva teoria, joo. Jos se on huonompi. Kyllä, eli esimerkiksi sanotaan, että tämähän ei, loppujen lopuksi tämä pimeä energia, se tulee maailmankaikkeuden laajenemisesta, joka taas tulee sitten Einsteinin yleisestä suhteellisuusteoriasta. Ja no me tiedetään, että se ei ole viimeinen ja täydellinen teoria, mutta jos se olisi jotenkin pahasti pielessä, niin edes sun sitten GPS ei pitäisi toimia, koska sen toiminta perustuu osaltaan yleiseen suhteellisuusteoriaan ja sen kertomiin, että tämmöiset korjaukset pitää hei pistää siihen paikannusjärjestelmään. Joo. Että tämä on yksi niitä yleisimpiä, mitä nykyisin kysytään. Mustat aukot alkaa olemaan jo vähän niin kuin so last year, mutta tämä pimeä energia tietysti ja pimeä aine myöskin toinen mysteeri. Ehkä ei niin suuri mysteeri, mutta kuitenkin. Että siellä sitten monella luulta, että voisiko olla, että se pimeä energia olisikin sitä ja sitä ja sitä. Ja kyllä näitä suunnilleen näitä kaikkia ideoita on joku tutkijaryhmät pohtineet ja aina ne saadaan alas ammuttua. Niin, niinpä. Eli voisi sanoa sillä, että ei ole täysin mahdotonta, että se pimeä energia, että sitä ei olekaan olemassa. Niin. Mutta sanotaan, että kyllä mä nyt tässä ja nyt voin yleisön läsnäolossa lyödä sun kanssa 10 000 vetoa siitä, että se on olemassa. Tämä ei ole vitsi siinä mielessä, että olen niin joskus koittanut niin kuin selittää ihmisille, että ei tieteessä, jos sä haluat ikuisia totuuksia, silloin täytyy mennä uskontoihin ja ideologioihin. Että kyllä niin kuin Jeesus tai Marxeta on sitten selittänyt kaiken just näin ja se on 100-prosenttisesti näin. Just näin. Et samalla tavalla kuin aina tivataan, että onko se nyt 100-prosenttisen varmaa sitten, että lihansyönti on epäterveellistä, onko se 100-prosenttisen varmaa, että säteily on vaarallista, tästä rokotteesta ei tule haittoja ja niin edelleen. Niin vastaus on rehellinen vastaus, ei tietenkään. Ei niin tieteessä ole 100% varmuuksia. Just näin. 1 + 1 on 2, vaan sen vuoksi loppujen lopuksi, että me on sovittu. Tai ainakaan sitä ei pysty todistamaan, että se on totta. Ja samalla lailla sitten juuri sen vuoksi, että epävarmuus ei tahdo ihmisillä mennä niin kuin sillä lailla, koska siinä tulee juuri se, niin kuin se myös samalla lailla kuin riskiarvioinnissa. Todennäköisyyden käsite on aika hakuisessa lähes kaikilla ihmisillä. Juuri sen vuoksi mä oon joskus esittänyt sillä puolitoisessa, että jos niin kuin tutkijalta kysyy, että no tuntuuko tämä nyt todelta, liittyy se sitten mustiin aukkoihin tai elämään Veenuksessa tai pimeää energiaa tai muuhun. Että kysy siltä, että paljastako se on valmis lyömään vetoa, joo, että tämä on totta. Eli mä voisin sanoa, että mä oon valmis lyömään 10 000 vetoa, että pimeä energia on niin kuin todellinen ilmiö. Että sitä ei saada selitettyä millään muulla kuin, että tämä maailmaa todella suurin osa on sitä pimeää energiaa, mikä sen pohjimmainen olemus sitten onkaan. Niin just. Ja samalla tavalla mä olisin valmis lyömään
mikä se olisi joku semmoinen. Mä oon valmis lyömään 10 tonnista vetoa, että Marsista löytyy fossiileja ainakin, jos ei suorastaan elämää sieltä pinnan alta. Mm. Ja niin sitten voidaan mennä alaspäin. Mistähän mä olisin valmis lyömään 1000 vetoa ja niin edelleen. 10 tonni, olet siitä siis niin vakuuttunut, että Marsissa on joskus ollut jotain... Tonni. 10 tonni. Niin. 10 tonni oli pimeälle energialle. Niin just tonni näin. Marsille. Just näin. Ja itse asiassa mullahan on yksi Marsin menevä vedonlyönti on tässä päällä nyt. Mä oon tämän Jari Mäkin, joka muun muassa tämä Prisma-ohjelmaa teki, Suomen paras avaruusasiantuntija, aina livahtelee tuolla tiedeohjelmissa ja uutisissakin. Jari oli sitä mieltä, että ihmiset menee Marsiin vuoteen 2030 mennessä. Joo. Ja mä olin sitä mieltä, että äitis menee. No. Ja onko sitten jo 5 vuotta aikaa, kun me lyötiin sitten vetoa tästä. Se oli sitten, ei nyt ihan 1000 eurosta, mutta kuitenkin muutamasta sadasta, koska siinä on sitten hyvää bordeaulaista punaviiniä. No niin. Oikein kuin jotakin kunnon satoa latuuria, sitten hyvä vuosikerta. Että kyllä siihen 100 euroa siinä vedonlyönnissä kiinni. Okay. Että se niin kuin tavallaan mittaisi meidän uskoa siihen, että kuinka pian me Marsiin päästään. Kyllä. Että sillä lailla vedonlyönti on hyvä tapa, että no niin, onko se nyt ihan vakavissaan, että tämä on tieteen näkemys. Niinpä. Niin vähän menee silleen niin kuin bisneksen puolelle, että kuinka paljon olet valmis laittamaan rahaa likoon, että oletko varma, että tämä sun idea on nyt hyvä, että lähdetkö tekemään tästä niin kuin bisnestä itsellesi, että kuinka paljon pantaatko talosi, niin, koska olet varma, että saat tätä uutta kenkälusikkaa kaupaksi niin paljon. Niin, koska siis tämmöinen raha vedonlyönti on semmoinen henkilökohtainen riski, jonka niin kuin useimmat ymmärtää. Kyllä. Paitsi ehkä niin kuin tämmöiset koukkuun jääneet. Sitten nämä raha-automaattipelaajat. Niin just. Taikka semmoinen, mitä on ehdotettu vakavissaankin, että ne, jotka kieltäytyy ottamasta koronarokotetta, niin ne voivat sitten osoittaa se uskomuksensa vahvuuden sillä, että heille ei myöskään tarvitse tarjota sitten mitään tehohoitoa, jos he sairastuvat koronaa. Okay. Että näytä nyt sitten se. Mun mielestä uskomuksesi vahvuus. Tuossa mennään jo hiukan semmoiselle niin kuin kaltevalle pinnalle. No että, se on kyllä totta, en mäkään sitä välttämättä kannata, mutta sanotaan, sekin on yksi vakavissa esitetty tapa, että koska ei sekään ole vain niin kuin rokotuksesta kieltäytyminen, että se, jos se menee mutuna, heittona, luulona, niin koska se ei ole vain henkilökohtainen asia, vaan se on meidän kaikkien asia, että niin mahdollisimman moni on rokotettu. Kyllä. Että millä lailla sen sitten näyttää sen vakaumuksensa voiman. Niin just. Itse rokotteesta, jos keskustellaan, niin en kategorisesti kieltäydy kaikista rokotteista, koska mun mielestä kategorisesti kieltäytyminen periaatteessa mistä tahansa ilman, että sä ymmärrät sitä hirveän hyvin, niin on vähän suspekt. Mutta mielestäni rokotteesta keskustellaan liian vähän. Elikkä omakohtaisia kokemuksia vaikka viime vuosilta, kun on omia lapsia siunaantunut, niin sitten kun menee vaikka neuvolaan ja kysyy, että niin, että, tai kun neuvolatäti sanoi, että nyt tälle sun jälkeläiselle pitäisi laittaa niin kuin piikkiä nyt tuohon noin, ja sitten kun kysyy, että niin, että mitä tuo sisältää tuo piikki, niin tämä oman alansa ammattilainen ei tiedä. Ja tämä ei ole tapahtunut yhden kohdalla, vaan tämä on tapahtunut siis jokaisen kohdalla. Elikkä se on jotenkin niin tyyliin, ja sitä kysymystä ilmeisesti tapahtuu niin vähän, että nämä ammattilaiset häkeltyvät ja sanovat usein, että hei, sori, mä joudun nyt hakemaan sen sisällysluettelon tuolta muualta, että sitä ei edes oteta, vaikka heillä olisi tämä annos jo siinä mukana, niin se ei ole siinä, vaan se pitää hakea jostain muualta se sisällysluettelo, ja usein sitä en ole edes saanut, vaan se on pitänyt itse selvittää, että mitä siinä on. Ja kaikkea tällaista, niin kuin, että kaikki saa hiukan epäilemään, että onko tämä nyt ihan all right. Että tässä kuitenkin niin kuin leikitään ihmisten terveydellä, niin pitäisikö kuitenkin pikkasen olla tarkempi tämän homman kanssa, että ei vaan tämmöistä niin kuin hälläväliä meininkiä. Mutta tosiaan siis sanon for the record, että ehdottomasti sellaiset rokotteet, mistä on hyvää tutkimusdataa olemassa, ja just, että ne hyödyt ylittää ne haitat, niin miksi ei? Ja for the record, mä oon valmis tulemaan näyttää sulle vanhoja tuota judo-otteita ja pitämään kiinni, kun sut piikitetään. Mutta kyllä. Vähän vakavammin, niin
Ei siinä ongelma oikeastaan ole niinkään niissä rokotteissa, vaan niin kuin just tässä, niin kuin tässä tiedon kulussa, että sehän on vanhastaan tietenkin semmoinen, mistä on kyllä vähän jo päästy eroon tai aika paljonkin päästy eroon, se, että eihän lääkärit koskaan selittäneet mitään. Se kirjoitettiin, esimerkiksi kirjoitettiin latinaksi sitten joku määräys, jota sitten mäkin olen joskus isälle kirjoitettua niin kuin diagnoosia koittanut ottaa selvää, että mitä tämä latinankielinen lause tarkoittaa. Ei meille kukaan selittänyt sitten. Tämä, että on vain kiltisti ja avaa suusi ja ota tämä pilleriajattelu, että sitä on vieläkin ihan liikaa. On. Ja mutta se ruokkii sitä. Kyllä, sitä, se niin on yksi siinä. Sitä on juuri sen vuosi koitettu niin kuin sitä saada sitten myöskin kaikille terveydenhuoltoihmisille sitä koulutusta eteenpäin. Mutta siinä on myöskin se, että niitä lääkkeitäkin, jos ajatellaan lääkkeitä yleensäkin, niitä on niin valtava määrä, että se olisi kyllä aika ihme äijä tai akka, joka muistaa, se onko se Suomen farmakopia, kai se on edelleenkin vielä niin kuin nidottuna. Se on tuommoinen perheraamatun kokoinen kirja, jossa on lueteltu ne kaikki lääkkeet ja mitä niistä on, ja niiden kaikkien todetut sivuvaikutukset, epäillyt sivuvaikutukset, kuinka monta prosenttia saa sitten vaikka palkaa ihokutiamaan tai jotakin muuta tapahtuu. Että kyllä ne on siellä tutkittuna. Ei niitä lääkkeitä muuten olisi otettu käyttöön saakka, mutta ei niitä kukaan sitten muista. Tietenkin tällä, jos nyt on menossa vaikka flunssarokotus, niin kyllä silloin jokaisen terveydenhoitajan pitäisi sitten tsekata etukäteen, että mitä hän siinä piikittää. Että siinä sä oot ihan oikeassa. Kyllä. Mutta juuri se, että se on sitten eri asia kuin itse ne rokotteet tai muut lääkkeet ja niiden toimivuus tai toimimattomuus. Joo. Missä taaskin tietysti siinäkin täytyy muistaa se, että ihan tavallinen aspiriini tappaa joitakin ihmisiä, kyllä, vaikka kukaan tuskin niin kuin sitä ajattelee silloin, kun se aspiriini heittää nassuunsa. Niinpä. En tiedä, onkohan semmoista, veteenkin voi kuolla. Suomessa etteässä aika moni kuolee vanhus varsinkin siihen, että juo liikaa vettä. Okei, on Suomessakin se on niin kuin... Kyllä, semmoista tapahtuu kuulemma Suomessakin, että sekin on tappava myrkky. Just niin. Ja eikä tarvitse olla yliannostus, vaan ihan sillä lailla, että me jokainen ollaan kuitenkin yksilöitä, me ollaan myöskin täältä aineenvaihdunnalta, minkä näköiset molekyylit siellä mellastaa ja niin edelleen, niin enpä usko, että maailmassa on ollut yhtäkään tepsivää lääkettä, jolla ei ole sivuvaikutuksia. Niinpä. Jos semmoisia etsii, niin sitten pitää mennä sinne homeopatiaan. Joo. Niillä tosiaan ei ole vaikutuksiakaan, mutta hei. Niin, no placebo on se, mikä sieltä löytyy, niin, ja that's it. Ja placebo on myöskin siinä mielessä hauska, että sen vaikutus on paljon suurempi kuin mitä me on ajateltu aikaisemmin. Totta. Ja myöskin semmoinen negatiivinen placebo, että jos sä alat uskomaan, että tämä lääke, rokotetta on muolikin nyt vahingollista, niin hupsis, joku siitä saakin sitten oireita. Just näin. Ihan vaan sen mielen voimasta, sitä placebosta. Just näin. Voikohan siinä olla joku semmoinen, että mieli on niin voimakas, että se, jos sä oikeasti uskot, että suhun on nyt laitettu jotain vierasta ainetta, niin se jotenkin aktivoi sun immuunipuolustusta olemaan jotenkin, niin kuin, että saa sen voimakkaamman reaktion tai jotenkin tällaista näin. Tätä placeboita, sitä ei oikein ymmärretä vielä kunnolla, koska sitten on niin vähän aikaa, kun huomattiin sitten, että kuinka voimakas se todella on. Tai myönnettiin. Mutta se oli ehkä osittain siinä semmoinen, kun tuli tämä akupunktio tässä jo silloin 60-luvulla, kiinalainen lääketiede ja muu. Ja kun se näytti ensin, että sehän toimii, että se on uskomaton hieno keino sitten, että pistellään vähän neuloja ja muita. Ja sitten sitä alettiin, niin kuin koetettiin alkaa tutkia. Että se oli varmaan yksi niistä, mikä just tämän placebon nosti sitten pöydälle. Ja tästä juuri luin tuolta Nature-lehdestä, josta nyt olen kirjoittamassa seuraavaa kirjaa, niin ensi syksyn markkinoille häpeämätöntä piilomainontaa. Anna mennä, ei tarvitse piilotella mainontaa. Mä kirjoitan, tämän näkee itse asiassa tuolla netissä, koska nyt on myöskin tieteenpäivät menossa ja siellä olisi tämmöinen puolen tunnin niin kuin haastattelen itse itseäni tästä seuraavasta kirjasta, eli luen tästä maailman johtavasta tiedelehdestä, joka kuukausi nappaan jonkun artikkelin tai pari artikkelia ja niitä sitten pohdiskelee ja märehtii. Tällainen niin kuin seikkailumatka tieteen maailmassa. Mutta sieltä juuri luin tämmöistä niin kuin migreenistä ja päänsärystä tämmöinen niin kuin tietopaketti, artikkeliliite, jossa todettiin semmoinen, no migreeni on edelleenkin vähän arvotus, että sitä ei osata kunnolla parantaa eikä niin edelleen, mutta siellä oli semmoinen jännittävä artikkeli, että sitten on niin kuin lasten migreeni.
Ja siihen jo luultiin, että siihen on aika hyvin tepsivä lääke löydetty, tämmöinen, joka on samalla niin kuin aikuisilla, koska sitä testattiin lapsiin, mutta sitten joku alkoi epäilemään ja se teki sen testauksen uudestaan niin, että siinä oli sitten placebo. No. Ja yllätys, yllätys, se placebo tepsi lapsiin ihan yhtä hyvin kuin se lääke. Näin. Aikuisiin taas se, ei, niin kuin, se sama ei pitänyt paikkaansa. No. Eli mikä sillä skidellä? Onko ne niin kuin voimakkaampia uskomaan, kun niillä on niin vahva se placebo-vaikutus, vai eikö se lääke tepsi lapsiin niin kuin aikuisiin tai muuta? Niin, just, että kun sitä ei edes tiedä, että mitä tämä niin kuin signaali, mikä sieltä löytyy sieltä tutkimuksesta, niin ei edes tiedetä, että mitä se lopulta tarkoittaa. Et se on tämä sielu ja ruumiin niin kuin yhteisvaikutus aika vinkeä ja kovin kovin huonosti vielä ymmärretty kokonaisuutena. Mm. Sulta on kysytty monta kertaa varmaan tämä kysymys, mutta onko sielua olemassa? Kun mainitsin sen äsken. 3 tonnia. Mä olen valmis lyömään 3 tonnista vetoa, että sielua ei ole olemassa. Koska en ei varmaan ole jo, ei ole olemassa, joo. Koska en mä varmaan joudu sitä maksamaan, kun ei kukaan saa se olemassaoloa todistettua. No, juuri näin. Tietenkin se on vähän myöskin, että se menee semmoiseksi sitten kielipeliksi, että mitä nyt sielulla tarkkaan tarkoittaa. Mutta jos ajatellaan tämmöistä, mitä ehkä useimmat Suomessa edelleenkin ajattelee, että sielu on joku tämmöinen, joka sitten menee Jumalan luo taivaaseen tai helvettiin tai mitä sille tapahtuukaan, niin mä oon jokseenkin. No, jos aloitan sen 3 tunnin edestä varmaan, ettei sellaista ole, että sitten kun me kuollaan, niin se on töpsiliseinästä ja siinä se on. Joo. Mutta toisaalta, jos mä kuoltoon, niin huomaa, että ei tässä näin käynytkään, niin mikä siinä? Niin, se olisi vaan parempi. Joo. Joo, mäkin pahoin pelkään kovasti, että me ollaan täällä vain kerran. Ja tämä yksi kerta täytyy laittaa, niin kuin, olla, niin kuin tehdä itselle ja lähipiirille merkitykselliseksi. Mutta, niin kuin mä tuossa tämän vanhan keskustelukumppanin Tampereen emeritus-piispa Juha Pihkalan kanssa, jos tuli tämä 3. keskustelukirja nyt syksyllä, niin jossakin keskustelussa siellä totesin sitten, koska se oli joku punainen lanka tai muu semmoinen televisiossa, niin että jompikumpi meistä tulee yllättymään kuoltua. Ja toivotaan, että yllätys on positiivinen. Niin just. Ei sitä oikeastaan se enempää voi sanoa. Ja minusta on turha pohtiakaan sitten. Sielu olemassaolo on vähän semmoinen niin kuin Jumalan olemassaolo, tai elämmekö simulaatiossa tai jotain muuta. Kuin just näin. Ei siihen saa vastausta, koska se ei ole tutkittavista. Ainakaan kukaan ei ole keksinyt keinoa tutkia sitä. Joo, just näin. Semmoista, joka olisi osoittautunut hyväksi. Joo. Itse pidän hyvin epätodennäköisenä, että olisi olemassa joku taho, joka on luonut maailman, niin kuin joku yksittäinen tämmöinen, no siis ainakaan Raamatun kaltaista hyvinkin omituista olentoa, niin en pidä hirveän todennäköisenä, että olisi sellainen. No näin. Sanotaan, että toivottavasti sillä on ainakin vähän eri luonteenlaatu kuin mitä vanhassa testamentissa kuvailla. Joo, eihän se mikään maailman paras tyyppi ole myöskään uudessa testamentissa. Oikeastaan niin kuin on se aika paljon aikuistunut, kyllä kuitenkin meinaan vanhaan testamenttiin verrattuna. Tästä voidaan keskustella loputtomiin. Kyllä, kyllä. Yksi tämmöinen hyvin mielenkiintoinen juttu, kun joskus, kun olen tämmöinen ateistin kutale, niin joskus on hauska hiukan provosoida uskovaisia ihmisiä, niin kun joskus on tullut luettua kaikenlaista, niin internetin ihmeellisestä maailmasta, niin on sattunut silmään myös esimerkiksi tällainen, että joku oli laskenut, että kumpi tappaa enemmän ihmisiä Raamatussa, Jumala vai saatana. Ja tietysti siis osia uhriluvuista täytyy niin kuin arvioida, että mitä siihen väitetyn tapahtuman aikaan arvioidaan, että on ollut olemassa edes niin kuin ihmisiä koko maapallolla ja näin. Mutta että joku tämmöinen luku, että Raamatun mukaan Jumala tappaa arviolta joku 1,3 miljoonaa ihmistä ja saatana ehkä 10. Joo, no itse asiassa, jos niin kuin todella Raamattua lukee, niin eihän siellä saatana ole oikeastaan ollenkaan. Niinpä. Se vilahtaa vain parissa kohden Raamattua, että jos Raamatussa tehtäisiin sitten tämmöinen TV-sarja, niin tuskin siellä saatana saisi edes lopputeksteihin sitten nimeä. Se on joo, niin, jos se olisi niin kuin sen, joo. Niin kuin ihan niin kuin todella Raamatun mukaan. Just eikä näin se sielläkään ole. Se on vain semmoinen tyyppi, joka siellä hippailee ja haastaa sitten Jumalaa lyömään vetoa Jobin kohtalosta. Että just näin. Siitä sitten vasta oikeastaan niin kuin sitten katolinen kirkko teki tämän niin kuin suuren
Kyllä, vastustajan, itämaisten uskontojen, mitralaisuuden, mitran ja palvonnan ja muun, niin kuin, jossa oli juuri tämä vahva dualismi, hyvä ja paha. Ei sitä vanhassa testamentissa oikeastaan ollenkaan ja uudessakin vaan hyvin vähän. Että osoituksena siitä, kuinka se mitä kristitytkin luulevat kristiuskosta tietävänsä, niin ei se ehkä ihan olekaan niin. Niin. Joo, siis tosi moni asia, varsinkin sitten kun mennään tämmöisiin uskonnollisiin teksteihin tai uskonnollisiin oppeihin, niin ei se sitten olekaan ihan niin, että se on vaan markkinoitu hienosti näin. Mm-hmm. Ja samalla tavalla kuin vaikka tämä saatanan, että ei se ole missään nimessä niin suuressa roolissa kuin sitten vaikka popkulttuurikin nykyään antaisi ymmärtää, niin sitten kaikki tämmöiset konseptit, kuten helvetti ja nää, niin nehän on jälkikäteen keksitty, että Raamatussa ei edes sanota helvetti missään niin kohtaa. Kyllä joo, siitäkin on, sekin on niin mielenkiintoinen juttu. Mutta onhan se saatana, se on niin hemmetin hyvin onnistunut brändäys. Kyllä. Olisiko meillä edes kunnon hevimusiikkia ilman saatana? en osaa sanoa siihen mitään. No, kyllä mullakin pieni hevimörkö on kaapissa, että joskus ennen kuin tuo räppikärpänen puraisi, niin siskon levyhyllystä, tietysti isosiskon levyhyllystä kuuntelin kaiken maailman hevimetallia ja edelleenkin tykkään jostain tuommoisesta niinku trash- ja glam-metallista. Sä et ole riittävän ruma ollaksesi kunnon hevimies suoraan sanottuna. No voi kiitos. Täällä oikein satelee kohteliaisuuksia. Kiitos vaan paljon. Joo. Mun piti siitä ydinvoimasta vielä kysyä sulta sellaista, että mä oon vähän lueskellut thoriumreaktoreista. Onko se aivan humpuukia vai onko se ihan totta? Se on ihan totta. Se on sitä nykypäivää, että tätä on ydinvoima, niin sehän menee vauhdilla eteenpäin. Suomessa nyt vaan katsotaan sitä jotakin jonkun voimalan viivästymistä, jossa on kyllä ollut Kekkosta lainate saatanan tunarit sitten joka puolella sählänneet, mutta esimerkiksi Kiinahan on ihan satsaa ydinvoimaan. Näitä on, no onhan täällä, eikö se ole joku helsinkiläinen kaupunkivaltuutettu ehdotti, että pitäisi alkaa niin kuin mini-ydinvoimaloita rakentaa sillä niin kuin Helsinkikin lämmittää, mikä on hieno idea. Tämmöinen niin kuin autotalliin mahtuva täysin turvallinen paketti, paketti ydinvoimala, tämmöinen pieni kokoinen. Ja nämä uudet neljännen, viidennen sukupolvista ja thoriumreaktori on yksi esimerkki, niin kyllä me niillä olisi paljon helpompi ratkaista tämä meidän energiaongelmamme kuin tuuli- tai aurinkovoimalla. Niinpä. Ja kyllä me pitkän päälle joudutaan niihin menemään. Mä oon täysin varma siitä. Tai ehkä on väärin sanoa joudutaan, vaan se on niin kuin Päästään, koska tuulivoima esimerkiksi on, siinä on niin paljon ongelmia. Ja sitten kun se alkaa osoittautumaan kalliimmaksi kuin ydinvoima, ja niin kuin ympäristöä rasittavammaksi, niin kyllä sitten luovutaan. Tämä ei ole niin kuin nykyistä tuulivoimaa ja rakentamista vastaan, vaan pitkällä tähtäimellä. Mennään tuonne vuoteen 2100, niin jos joku kuvittelee, että me saadaan silloin energia, noin niin kuin suurin osa energiasta sitten tuulivoimasta tai aurinkopaneeleista, niin kyllähän silloin elää aika harhaisessa maailmassa, sanoisin. Koska meillä on silloin parempia, puhtaampia, saasteettomampia keinoja, fuusioreaktorit ja sitten nämä uuden sukupolven perinteiset ydinvoimat. Joo. Eikö fuusioreaktorista, paljon se on se nykyinen enkka, oliko se jo niin kuin melkein 20 sekuntia vai mikä se on? Se on vähän miten sitä mitataan, mutta että kyllähän nyt taas kovasti siellä uutisoidaan, että voisi olla, että 2030 jo päästä siihen niin kuin tilanteeseen, että se tuottaa enemmän kuin syö noin niin kuin kaupallisella tähtäimellä. Mutta kyllä se 2050 ehkä on todennäköisempi. Niin just. Mutta vauhdilla se sieltä tulee vastaan ja tämä on vaan tämmöinen niin kuin pitkä tähtäin tässä, niin kuin ei missään muussakaan, niin ei se meitä oikein kiinnosta. Et jos mä sanon vuosi 2100, niin ei se kiinnosta muuta kuin skifihörhöjä. Tunnustan olevani sellainen. Samoin. Joo. Mä opettelin pienellä englannin kielellä, että saattaisin lukea skifikirjaa, joka ei ollut suomennettu oikein mitään. Kato, kohtalotoveri, mulla pääsi käymään samalla lailla. Mulla on siinä hiukan vielä samassa syssyssä on niin kuin tietokonepelit ja rap-musiikki, niin kaikki johti sitten siihen englannin kielen omaksumiseen. Just että
Herttoniemen yhteiskoulussa kun oli, niin siinä oli Herttoniemen kirjasto ja sinne aina ruokatunnilla sitten lainaamaan kirjoja ja sitten kun oli luettu kaikki käännetty suomalainen skifikirjallisuus ja oli päässyt muodostumaan jotain lempparikirjailijoita, niin sitten kun niiltä oli tulossa uusia kirjoja, niin en mä malttanut odottaa, että milloin tämä käännetään suomeksi. Mm-hmm. Sitten huomasin, että no täällä on täältä yhdeltä mun lempikirjailijalta tämä uusi teos alkuperäiskielellä. No lainaanpa tämän. Ja nykyään se on valitettavasti johtanut siihen, että tulee tosi vähän luettua skifiä suomeksi. Pitäisi lukea enemmän suomeksi. Mutta sitten taas niin kuin kaikki uutiset mä luen suomeksi. Mä luen uutisia joka päivä. Hirveällä tahdilla pitäisi vähän rajoittaa. Mutta sitten kaiken tämmöisen, mitä mä sanoisin, vapaa-ajan vieton kirjallisuuden, niin se on niin kuin aika usein skifiä tai melkein pelkästään skifiä ja englanniksi. No mulla on kanssa suurin osa kirjoista kotona englanninkielisiä ja nostaan skifi vaan myöskin tietokirjat, koska joko niitä ei ole käännetty suomeksi tai sitten miksi mä odottaisin vuosia, että ne tulee joskus suomeksi. Just näin. Mutta tästä vielä tästä pitkästä tähtäystä. Mehän puhuttiin tässä aikaisemmista, että kuinka me on nämä jokapäiväiset huonot uutiset vääristää meidän kuvaa maailmasta. Joo. Että se, niin kun meillä on nämä mustat lasit silmillä, eikä me edes huomata, että ne on mustat lasit silmillä. Niin toinen on sitten se, että me ollaan myöskin niin lyhytjänteisiä tämän ajan suhteen. Että ei me osata katsoa todella taaksepäin, että mistä todella tullaan. Mm. Että millainen se maailma todella oli meidän isovanhempien aikana vuonna 1800 ja sitten... Jos mennään eteenpäin, niin silloin me ollaan sitten heti skifin maailmassa. Ne. Että joku oikein, jollakin oikein kaukokatseisella firmalla voi olla joku tämmöinen tulevaisuusskenaario roadmap vuoteen 2030, jopa vuosi 2050 voi vilahtaa siellä. Mutta ei koskaan vuosi 2100. Ja silloin me oikeastaan me ei koskaan niin kuin nosteta katsetta ja katsota sinne, että mitä siellä horisontissa siintää. Mm. Minne päin kannattaisi lähteä menemään. Niinpä. Kun me katsotaan aina vaan sitä kvartaalia tai seuraavaa vuotta tai sitten firman roadmappia, joka tuskin kovin pitkälle ulottuu tulevaisuuteen. Mm. Ja kuitenkin me nähdään, että kerta toisensa jälkeen sitten on vaikkapa kokonaiset teollisuuden alat ovat kadonneet, koska niitä tippu pohja pois, niin ei kattoneet tulevaisuuteen. Niin just. Harvassa on enää hevosenkenkien valmistajat tai laskutikkujen valmistajat. Ei varmaan niin. Suuri osa tästä kuulijoista edes tiedä, mikä on laskutikku. Niin just. Mä olen kuullut ja ehkä joskus jopa nähnyt sellaisen. Mä 60-luvulla käytettiin koulussa. Se oli aikansa huipputeknologiaa laskemisessa. Kyllä se kynä ja paperi sen B-vaihtoehdon aina voitti. Joo. Niinhän se tapahtuu. Se on se ongelmakin oikeastaan, just kun puhuttiin aluksi tästä somemaailmasta, että se teknologinen kehitys on niin paljon nopeampaa kuin biologinen tai edes sosiaalinen. Et kaikki uudet hienot gadgetit, mitä joku keksii tuolla Piilaaksossa tai Kiinassa tai Suomessakin, niin se on vaan niin kuin, se kehitys on niin paljon nopeampaa, että ei me pysytä lajina perässä. Osittain sen vuoksi, että täällä on nyt niin paljon enemmän ihmisiä myöskin, varsinkin jos laskee, että kuinka moni niistä on luku- ja kirjoitustaitoinen ja kouluja käynyt, että se jo pelkästään sitten kymmenkertaistaa sen tai vielä enemmän tavallaan niin kuin sen keksimisnopeuden verrattuna vaikkapa 100 vuoden takaiseen tilanteeseen, Niinpä. Jolloin maailmassa oli, tästä olisi ollut 1,5 miljardia ihmistä, joista ehkä 100 miljoonaa oli saanut semmoisen jonkinmoisen koulutuksen. Nyt me puhutaan sitten miljardeista ihmisistä, joilla on vastaava koulutus ja mahdollisuudet sitten keksiä, tutkia. Niin just. Pidätkö sä itse noin niin kuin henkilökohtaisella tasolla tai tutkijana tai... No ihmisenä ylipäätään, niin pidätkö sä liika kansoitusta ongelmana? En, koska ei sitä ei enää ole. Se oli semmoinen yksi esimerkki siitä, että kuinka me pelätään vääriä asioita eikä katsota tulevaisuuteen. Mä olin silloin 60-luvulla, mä olin aika pelokas nuori, yksi mitä mä pelkäsin oli tietenkin 3. maailmansota, mitä oli syytäkin pelätä. Sitten se oli se toinen vaihtoehto, oli, että liikakansoitus, me kaikki kuollaan nälkää. Monet niin kuin ihan alansa huiput esittivät suomeksi käännetyissä, suomeksi kirjoitetussa kirjoissa, kuinka tämä on, että ihmiskunnan tuho tulee tästä liikakansoituksesta.
kukaan ei kuunnellut asiantuntijoita, jotka silloin jo hyvin tiesivät, että tämä, niin kuin tämä niin sanottu väestöräjähdys on menossa ohitse. No. Tapahtuu tämä, niin kuin hienosti sanotaan, demograafinen transitio, että kun elintaso nousee, ihmiset alkaa haluamaan vähemmän lapsia. Se, mikä on nyt sitten tapahtunut suunnilleen kaikissa länsimaissa muuallakin, joka juuri näkyy siitä, että nämä ennusteet, mikä silloin vaan vedettiin sitä 60-lukua, että tuosta noin katosta lävitte kohta, ei ole enää seisomaa tilaa maapallolla. Niin just. Ja viimeistään silloin käy huonosti. Se oli myöskin yksi näitä 60-luvun skifin teemoja, just tämmöiset niin kuin liikakansoitus tavalla tai toisella. Asuttaa toisia paikkoja, koska täällä on liikaa ihmisiä. Ne täytyy jotenkin laittaa raketteihin. Joo, ja tällä lailla, että ihmistä ruvetaan, mikä se oli Soylent Green, mä muista, mikä se on suomeksi sitten. Joo, elokuvanakin. Nämä oli kaikki niin kuin sillä ihan niin kuin tyhjästä temmattua, koska saatettiin jo silloin nähdä. Mutta niin kuin sanottu, ketään on asiantuntijoiden mielipide kiinnostaa fakta, kun on meillä hyvä, hieno maailmanloppu. Hän tuu ja pilaa mun maailmanloppu. Kyllä. Mutta yhä edelleenkin, tämä on hyvin yleinen kysymys, kun mä pidän näitä esitelmiä, niin sangen usein sieltä sitten joku, kun tulee, että nyt yleisökysymysten vuoro, niin kysyy, että mitäs tämä väestöräjähdys? Mm. Se on niin jäänyt ihmisille mieleen ja ajatus, että se räjähdys on siellä edelleenkin. Niinpä. Vaikka nyt juuri nämä, sanotaan, että 70-luvulla mä alkaisin huolestumasta väestöräjähdyksestä, kun luin kirjoja, asiantuntijoiden kirjoja, että mitenkä se väestö oikeastaan on menossa. Joo. Ennusteet tuonne vuoteen 2100 saakka. Mulla on yksi 70-luvulla kirjoitettu kirja, jota mä aina välillä katoin, jossa on ihan maittain käyty maailman lävitse. Ja siinä ennustetaan, että maailman väestö ei koskaan tule nousemaan 10 miljardia ja vuosisadan puolenvälin tienoille se alkaa kääntyä lasku, hienoiseen laskuun, mikä juuri nyt näyttää olevan toteutumassa. Joo. Eli se on ihan siinä mielessä hyvä juttu, että kyllä me ihan liikaa rasitetaan maapalloa, vaikka koko ajan kehitetään parempaa, fiksumpaa teknologiaa, niin kyllä me se oma tilamme otetaan sitten muulta luonnolta. Kyllä, kyllä. Eli olen pitkään jo ärsyttänyt ihmisiä. Niitä on hauska ärsyttää, kun on tämmöinen ilkeä ja paha ihminen niin kuin minä, sillä että suurin ympäristöteko on jättää vielä se yksi lapsi tekemättä. Täysin moraalitonta alkaa vaatimaan Suomessa vaikka, että pitäisi sitten lastentekotalkoisiin ryhtyä. No niin kuin sanottaa, tämä on vähän niin kuin tahallinen ärsytys, mutta muistuttaa juuri siitä, että miksi esimerkiksi meillä olisi oikeus tehdä 10 lasta, jos me samalla vaaditaan, että pitää saada maailman väestökasvu kuriin. Niin. Että en se minä, mutta noi tuolla, ne afrikkalaiset, jotka on syypäitä. Niin. Mutta onneksi nythän on, kun elintaso nousee, se on se ainoa sitten, joka lopulta, jos se koulutus, naisten koulutustaso niin, ja elintaso. Niin, että naiset tässäkin pelastaa maailman. Niin just. Elikkä nyt se ei väestön kasvu, vaan väestön väheneminen on sitten ainakin niin kuin se poliittinen, taloudellinen ongelma niin yhä just useammassa maassa. Että vaikkapa nyt tuoreiden ennusteiden mukaan Kiinan väkiluku tipahtaa ehkä puoleen vuoteen 2100 mennessä. Okay. Se on aika mullistava muutos. On. Ja joku Nigeria, jossa todellakin se väestön räjähdys jatkuu vielä, niin se onkin yllättäen alkaa olemaan sitten ainakin väestöltään maailman niin kuin ykkösmaita. Niin just. Onko se muissakin mielissä sitten, niin sen aika niin näyttää. No joo, näin mä oon lueskellut kanssa, että kovin kasvutahti edelleen on just jossain Nigeriassa ja siinä niin kuin samoilla seuduilla Afrikassa. Että siellä ollaan vielä siinä vanhassa 4-5 lapsessa ja kun toisaalta kuitenkin niin kuin elintaso ja terveydenhuolto on kehittynyt, niin ne eivät enää kuole niin kuin kärpäset, niin kuin vielä mun isoäitini lapset kuolivat. Joo. Niin, mä en tiedä, joo, kumpaakin tätä on tuossa yleisessä keskustelussa vaikka tästä syntyvyydestä ja että niin kuin sä esitit tämän hyvinkin provosoivan pointin, että sinun mielestäsi mahdollisesti olisi jotenkin parempi jättää se yksi lapsi tekemättä tai näin, mutta mun mielestä samat oikeudet kuuluu kaikille, mutta sitten kun niin kuin yksilötasolla, mutta sitten jos lähdetään tarkastelemaan vaikka jotenkin, että jonkun tietyn maalaisia ihmisiä on vaikka niin kuin satoja miljoonia ja meitä on mitä 5,6 miljoonaa, niin onko se reilua niin kuin ikään kuin sit jos mietitään, että
pitäisikö 5,6 miljoonainen kansa olla se eka, joka sitten laittaa ikään kuin vauvahanat kiinni, vai? Niin, tämähän on esimerkiksi tämä on se perussuomalaisten perusargumentti, että me ollaan niin pieni, ei sillä ole mitään merkitystä, mitä Suomi tekee. No, tähän on moniakin vastauksia, totta. Mutta yksi vastaus on se, että eihän se, ei tämmöinen matematiikka tee vapauta sinua mistään. Mä voisin esittää tähän tämmöisen vasta-argumentin, että maailmassa tapetaan vuosittain, olisiko nyt sanotaan nyt 1 000 000 ihmistä, jos otetaan sodat ja muut mukaan. Niin mähän voin tässä ihan nyt ottaa puukon ja tappaa sut. Eihän se missään näy. Älä viit. Yksi ihminen, ihan pelkkää tuommoinen olematon tilasto. Miksi semmoisesta laitetaan sitten mesuamaan? Että miettikö tulla vähän lähemmäs, niin me tarvitsee kurkottaa. Tämä on tämmöinen samanlainen argumentti, että ei meidän Suomessa tarvitse tehdä mitään, se on noin muut. Just sen vuoksi meitä on niin vähän. Ja yksi suomalainen on tasan yksi ihminen, yksi tansailijalainen on tasan yksi tansailijalainen, yksi nigerialainen on tasan yksi nigerialainen. Se on jotenkin semmoinen todella kiero argumentti, että pitäisi sitten vetää Suomen ympärille se kuvitteellinen muuri ja katsotaan vaan, mitä sen sisällä tehdään ja se sitten ratkaisee, onko se oikein vai väärin. Niin just. Se on just se ongelma siinä, että mikä on oikein ja kohtuullista niin kuin yksilötasolla ja sitten mikä on oikein ja kohtuullista sitten niin kuin yhteiskuntatasolla tai jopa globaalisti. Mun on tosi vaikea jotenkin yhteen sovittaa edes niitä. Et se, niin kuin, vähän samalla tavalla kuin vaikka, että yhteiskunnalliselta tai poliittiselta suuntautumiselta mä itse olen anarkisti. Mun on tosi vaikea kannattaa mitään puoluetta. Mun mielestä niin kuin koko puoluepolitiikka on ihan kamalaa teatteria. Mutta sitten mun mielestä semmoinen niinku yksi pienimmistä pahoista tavoista järjestää yhteiskuntaa on niinku demokratia. Se ei missään nimessä ole optimaalinen, mutta se on ehkä hiukan vähemmän huono kuin jotkut toiset. Niin, taikka niin kuin oliko se Churchill, joka sanoo, että kurjastapahan se on, mutta kaikki muut, joita on kokeiltu, osoittautunut vielä kurjemmiksi, ainakin toistaiseksi. Niin, aika pitkälti näin. Aika pitkälti näin. Ja sitten jos silleen, jos tarkastellaan vaikka niin kuin hyvinvointi-indeksejä ja kaikki tämmöisiä indikaattoreita, että missä, minkälaisissa yhteiskunnissa ihmiset voi parhaiten. No ne on aika pitkälti tällaisia edustuksellisia demokratioita, Pohjoismaita, tällaisia. Niin jos yhteiskunta on ns. Hyvä olla tällainen, niin sitten taas, että tarkoittaako sitä, että vaikka perheyksikön, josta mahdollisesti tai tällä tavalla niin kuin koostuu nämä yhteiskunnat, niin pitäisikö näiden perheyksiköiden olla myös demokratioita? Sehän johtaa ihan hirvettäviin juttuihin, jos on vaikka 4-henkinen perhe, missä on 2 lasta ja 2 aikuista, ja niillä lapsilla on samat oikeudet ja samat, niin kuin, sama päätäntävalta kuin näillä aikuisilla, niin sehän johtaa ihan kaaokseen. Niin, täytyy muistaa, että kaikkihan on sillä lailla tasapainoilua, paitsi juuri jossakin skifi-utopioissa tai dystopioissa. Meillähän on valtio, esivalta, jolle me luovutetaan osa oikeuksistamme, koska me katsotaan, että me saadaan enemmän vastineeksi siitä, että sinä tai minä ei voida tehdä ihan mitä me halutaan, mutta me katsotaan, että se kuitenkin kannattaa luopua siitä. Tämä on tämä vanha. Jotkut on tuota mieltä. Niin, jotkut on tuota mieltä ja anarkismikin on sillä lailla, että se toimii, mutta se toimii, sanotaan nykyisin, ainoastaan rajoitetussa, hyvin pienessä porukassa. Ja luultavasti ei siinäkään tässä. Ja sähän voit, jos olet anarkistinen, voit perheessä ottaa nämä anarkismin periaatteet käyttöön. Mä kyllä epäilen, että et ota. En, se oli just tämä mun pointti, että se miten mä koen, että olisi mielenkiintoista tai jopa mahdollista niin kuin järjestää yhteiskunta jollain tietyllä tavalla, tai miten se on tällä hetkellä järjestäytynyt tai järjestetty, niin ei se ole suoraan sitten sovellettavissa vaikka perheyksikköön. Niin. Mutta mä oon kirjoittanut anarkismista useammassakin kirjassani myöskin, ja siinä mä just korostan, että tämä perinteinen anarkismi oli aina niukkuuden anarkismia. Että siinä niin kun sitä vähää jaettiin sitten tasapuolisesti. Ja
se ei toimi. Sitä on koitettu utopiayhteisöissä ja muissa. Aina löytyy se filunkin mies, joka sitten ei teekään mitään ja elää loisena toisen kustannuksilla ja niin edelleen. Et ainoa toimiva anarkismi on sitten runsauden anarkismi, ja sitä meillä ei ole vielä tarjolla. Niinpä. Mutta Skifi-hörränä sitten tiedät varmaan hyvin Banksin ja kulttuurisarja, joka koko ajan kuvaa. Kulttuurihan on juuri tätä runsauden anarkismia. Et siellä ei tarvita esivaltaa muuta, koska kaikella on kaikkein niin paljon kuin vaan voi kuvitella. Niin just. Eli post-scarcity, miten se nyt post, on? No, joo, se on juuri se niukkuuden jälkeinen sitten, mutta me ei olla vielä siellä niukkuuden jälkeisessä maailmassa. Toisaalta niin kyllä me eletään, jos katsotaan meidän vapautta mahdollisuuksia, me eletään sangen anarkistisesti verrattuna vaikkapa 1800-luvun suomalaisiin, jos katsotaan meidän mahdollisuuksia, vapauksia, oikeuksia ja niin päin pois. Kyllä. Mutta mä olin vielä tästä palaamassa vähän takaisin tähän näihin niin kuin Suomi versus maapallo. Et siinä on oikeastaan tavallaan se sama, että jos me haluaa olla niin kuin yhteiskunnan jäsen Suomessa, silloin täytyy myöskin suostua yhteiskunnan sääntöihin. Ottaa niin kuin osansa sitä yhteisvastuusta, vaikka aina voi argumentoida, että ei se nyt kun mä yksin, niin se on ihan sama mitä mä tein. Sillä on mitään merkitystä 5 miljoonaa ihmisen kannalta. Niin kuin enimmäkseen ehkä olekaan arjen teoissa ja valinnoissa. Mutta sitten ne kaikki muut voivat ajatella samalla tavalla ja silloin sitten ei tule mistään mitään. Niin sitten sillä on merkitystä. Oli kyse liikennesäännöstä, rokotuksista, mistä tahansa. Just näin. Ja sitten se, mikä on sitten mahdoton hyppäys näille nationalisteille, jotka haaveilevat itsenäisten kansallisvaltioiden Euroopasta ja niin edelleen. Se hyppäys siitä valtiosta, kansallisvaltiosta sitten tähän koko maailmaan, globaalin maailman ajattelemiseen, globaalin vastuun ottamiseen, joka mun nähdäkseni on aivan ehdoton vaatimus sille, että me yleensä selvitään, koska meidän kaikki ongelmat, haasteet, tavoitteet ovat kuitenkin globaaleja. Ei niitä voi aidata Suomen rajojen ulko- tai sisäpuolelle. Näin se on, ja näin jos se on. Me halutaan niin kuin siihen sitten olla osallisina, niin vaikka me ollaan vaan sitten yksi 1500 maailman ihmisestä on suomalainen, niin ei me voida väistää globaalia vastuuta, että me ei voida vaatia, että toiset tekee niin kuin mitä me ei itse tehdä. Aivan samalla tavalla kuin sitten tällai Suomen sisällä yksilöstä valtion, niin ei me voida vaatia, että toiset tekee sitä, mitä me itse ei suostuta tekemään. Mun nähdäkseni tässä on aika tarkka analogia juuri. Argumentti niitä vastaan, jotka sanoo, että sillä ei ole mitään merkitystä, mitä Suomi tekee. Se on juuri tämä, ettei sillä ole argumentti, ettei sillä ole mitään merkitystä, vaikka mä asun tapankin, ei se missään näy tilastoissa edes. Niin. Joo, just se inhimillinen taso ja sitten se tilasto. Niin, vaikka se kun se, alussa puhuttiin vaikka covidista, niin se on tosi ikävää. Ja kun puhutaan jostain sadoista ihmisistä, jotka on kuollut tai näin, niin, ja sitten kun vaikka sanoo, vedotaan vaikka siihen, että sit miten nämä rajoitukset on vaikuttanut talouteen ja niin kuin toisten ihmisten elämiin tosi pahastikin, niin se on just se, että helposti tulee semmoinen fiilis, että sua pidetään todella itsekkäänä, kun sä puhut vaikka esimerkiksi rajoitusten vähentämisestä, niin kuin mä itse olen sitä mieltä, että jotkut näistä rajoituksista ei ole ollut kauhean fiksuja, vaan että ne olisi voinut huomattavasti pienemmällä kustannuksella huomattavasti pienemmällä kärsimyksellä hoitaa. Mut siinä voidaan ainakin toivoa, että ensi kerralla osataan sitten paremmin alusta alkaen. Niin, juuri näin. Ensi kerralla se ei ole kysymys, että tuleeko joku uusi pandemia, vaan siis on kysymys vain, että milloin. Niin, silloin ollaan siihen toivottavasti myöskin sitten rokotekehittelyn kannalta paremmin varautuneita. Niin just. Toivottavasti tälläkin viruksella on sitten positiivisia vaikutuksia. Ainakin sillä on ollut sellainen positiivinen vaikutus, että pidin viime kesänä 1,5 kuukautta kesälomaa. Onneksi olkoon. Pitkästä aikaa kunnon kesälomaa. Mikäs siinä? Ja se on, mä oon huomannut lähipiirissä tosi paljon sellaista, että se on saanut ihmisiä oikeastaan ihan kaikilta aloilta niin kuin miettimään sitä, että onko tässä järkeä. Onko niin kuin niissä asioissa, mitä ihminen tekee, että onko niissä lopulta kauheasti järkeä, että jotkut on järjestelleet elämäänsä ja duunikuviotansa ihan uusiksi. Se on ollut mun mielestä hienoa lopulta. Toivotaan, että joillekin on ollut, ainakin joillekin on ollut semmoinen positiivinen vaikutuskin. Joo. Mites sä sanoit, että tuossa ennen kuin laitettiin rekki päälle, niin sä sanoit, että sä
normiaikoina kierrät paljon puhumassa? Kyllä joo, mä oon ihan sillä lailla tämmöistä niin kuin sanotaan nyt lainausmerkeissä hyvän tekeväisyyspuhumista kouluissa, muualla, kultaisen iän kerhoissa, sotaveteraaneille, kaiken näköistä studiageneraalia suurelle yleisölle, taidennäyttelyt ja avajaisia, kaiken näköistä, josta se korvaus, jos sitä ollenkaan, niin on nimellinen. Mutta sitten mä kerran ihan tällä niin kuin sitten puhujana sitten puhujatoimiston välittämänä. Joo. Erilaisissa firmojen, valtion, laitosten, kaupunkien ja muissa tilaisuuksissa sitten myöskin. Joo. Niitä aika lailla tulee normaalivuotena. Joo. Kuinka paljon yleensä niin kuin normivuotena on ollut keikkaa niin sanotusti? No sanotaan sillä, että kyllä se on harvinainen viikko, jos ei ole yhtään merkintää, paitsi keskellä kesää, jolloin mäkin yritän pitää sitten, joo, eli kesälomaa, mutta menen kuitenkin mökille tuonne Kainuuseen ja siellä sitten kirjoittelen todennäköisesti deadlinea vastaan kirjaa tai mitä on sitten deadlinena. Joo. Eli työlomaa. Sanotaan nyt 50-100, niin. Joo. Se on aikamoinen tahti kuitenkin. Kyllä se on, ja joskus tuntuu, että tulee otettua vähän liikaakin, mutta toisaalta kyllä. Pitäisi asuntolla ainakin saada maksettua, osuuspankki iloitsi. Näinhän se on. Olisikohan me, mikähän olisi ollut huippuvuosi, Elan kanssa kierrettiin Suomea Fintelligence bändillä, minähän vuonna se oli, mutta olisikohan meidän ennätys joku tyyli 130 keikkaa. Vuodessa. Se on jo aikamoinen niin kuin rupeama. Kyllä. Ja sitten mulla on normaali puhe, niin kyllä se yleensä alle tunnin on. Joo. Jotenkin harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta. Ja ehkä se kuitenkin on vähän vähemmän hikeä siinä valu kuin teidän keikoilla, jos te tosissaan otatte hommat. Kyllä. Ollaan otettu hommat tosissaan alusta lähtien. Yleensä just semmoisia 45 minsa on viiva tunti, ja kyllä siinä aika paljon tulee juostua ja pompittua. On mä kyllä joskus virnulle, että pitääkö mun seuraavaksi kanssa alkaa helikopteria käyttää, niin kuin oli silloin 60-luvulla, kun Suomen juhannusjuhlilta toisille kiikutettiin jotakin filmitähteä, Rornia tai muuta. Niin. Joo, ja eikö Irvinikin tehnyt aikoinaan helikopterikeikkoa? Kyllä joo, joskus kun on ollut pakko sillä, että yhteen päivään pakata sitten kaksi esitelmää. Niin. Joo, kyllä. Mutta toisaalta se on myöskin hauskaa puuhaa sillä lailla, että ihmiset yleensä tykkää mun kuulemisesta, kiittelevät kovasti, ovat ostaneet, lukeneet mun kirjoja. Eihän mulla koskaan ollut tarkoituksena. Mä oon tutkijauraa ja en mä koskaan ajata, että mä rupesin kirjoittamaan kirjoja tai että mä sitten vielä tulisi tämmöinen sitten puhujakeikoilla käyvä. Joo. Miten sä rupesit kirjoittaa? Tai niin kuin mikä oli siis sun eka kirja, mikä julkaistiin? Se oli 20 vuotta sitten Kotona maailman kaikki. Niin se oli sun ensimmäinen. Se oli mun eka kirja. Se oli ihan tällainen hajamielisyyden puuskassa. Okay. Että sillai, niin kun näkyy, kun mä olin 50, kun se tuli ulos, niin ei me ollut mitään suurta pakkoa ruveta kirjailijaksi, enkä mä itse vieläkään kirjailijana ajattele, vaikka onkin leipurin tusina noita kirjoja tullut. Joo. Mutta se oli vähän, mä niin kuin kyllästyin siihen, että ei ollut suomeksi mitään tarjolla tämmöistä järkevää kirjaa, että mitä me oikeasti tiedetään maailmankaikkeudesta ja elämässä. Oli vaan näitä Johanna Granneja ja Raunileenoja, jotka hyppäili sinne sun tänne. Ja ensimmäinen pohjoismainen UFO-konferenssi tuolla Hanasaaren kongressikeskuksessa ja muuten. Mä ajattelin, ei jumala. Jos ei kukaan kirjoita sitä kirjaa, niin pitäisikö mun yrittää? Loukkaannut se kauheasti, jos mä aion kutsua Johanna Granin vieraksi No sehän, mä joskus kauan aikaa sitten kyselin muutamalta sen tuntevalta, että onko se niin kuin lintu vaikka ala, että uskooko se oikeasti siihen, mitä se kertoo. Ne puisteli päätään ja sanoi, että ei hekään ole ihan varma. Niin just, no se on mielenkiintoinen kysymys. Raunileenahan oli, se oli selvä, hän oli niin kuin tämmöinen mentaalitapaus. Koki kanavoivansa. Kyllä joo, ja siellähän oli sitten nämä kontrolloivat säteet. Lyhtypylväistä ja mikrosirut ja muut ne. Joo. Et se oli selvä. Mä olen nuorena ollut kovin kiinnostunut ufoista, kuten varmaan teikäläinenkin. Niin sitten on lukenut kaiken mahdollisen ja ottanut kaikkea mahdollista selvää, niin kyllä sitä monesta hahmosta aika nopeasti piirtyy sellainen tietynlainen kuva, että voi voi. Kyllähän se on, että
Toisaalta mä luulen, että jos me olisi näitä eri uskontojen perustajia ja profeettoja saatu pistää niin kuin persoonallisuustesteihin, niin harva niistäkään olisi ihan puhtain paperein päässyt. Joo, että kun lukee vaikkapa näitä katolisten pyhimysten pyhimyselämäkertoja viimeisen 2000 vuoden ajolta, niin kyllä siinä olisi ollut mielenterveystyöllä ja lääkityksellä tekemistä. No ihan varmasti. Aivan varmasti. Jos miettii, että jos keskiajalla sulla on ollut vaikka kaksisuuntainen mielialahäiriö, niin mihin se on voinut johtaa? Sehän on voinut johtaa vaikka minkälaiseen suuruuteen tai minkälaiseen inkvisition tuomioistuimen eteen. Tästä mä mainitsin aikaisemmin, mitä Nature-lehden nämä pääsärkymigreenijutut, mitä mä luin, niin se on myöskin yksi tämmöinen näitä tunnetuimpia pyhimyksiä Hildegard von Bingen lauluja, runoja ja muita, josta vieläkin ihan äskettäin taisi Suomessakin ilmestyä jotakin, niin hänhän oli myöskin kuuluisa näistä näystä, ja siinä on hienosti kuvitettuja keskiaikaisia kirjoja, ja kun niitä katsoo, aivan selvää, että hänellä oli pahoja migreenikohtauksia, hän näki näitä auroja, välähdyksiä, tämmöisiä sahakuvioita ja muita, jotka on monelle migreenistä kärsiville tuttuja. Hän vaan sitten tulkitsi, että hän näkee siinä välähdyksiä uudesta Jerusalemista ja Jumalan kaupungista. Niin, näkee mitä haluaa. Niin, jos hänellä olisi ollut sitten jotakin hyvää migreenilääkettä, niin siinä olisi ehkä ollut yksi pyhimys vähemmän. Niin just, kyllä. Se on, toi on mielenkiintoista, kun lähtee just kaivelemaan, että kun historia tuntuu olevan semmoinen monoliitti, semmoinen möykky, möhkäle, mutta kun vaikka historian kirjoittaa aina ne voittajat, niin nekin on ollut niitä yksilöitä, ihmisiä, joilla on omat vääristymänsä ja omat agendansa ja miten he haluaa, että heistä itsestään kirjoitetaan tuleville polville ja kaikki tällaiset näin, niin se kun sulle avautuu se, että periaatteessa sä voit kärjistää näin, tai sitä on hyvin kärjistetysti sanottu, että kaikki mitä tiedät on valetta. Se on tällainen, mikä mulle aukesi esimerkiksi, mä olin New Yorkissa käymässä ensimmäistä kertaa 2000 jotain, ja siellä Brooklynissa ostin katukauppiaalta kirjan, tämmöisen kuin The Lies My Teacher Told Me. Mä en tiedä, onko tuttu. Muistelen kuulleeni ton nimen joskus. Joo. Olisiko jenkkiläinen proffa, joka kävi lävitte Yhdysvalloissa kouluissa käytössä olevia historian kirjoja, missä käsitellään niin kuin Yhdysvaltain historiaa. Ja sitten se aina siinä selittää, että miten asia on oikeasti mennyt, ja siellä on tosi paljon siinä just viitteitä, että voi käydä itse tarkistamassa, jos ei häntä usko. Ja sitten se selittää, että vaikka 7 näistä 10 kirjasta, mitä mä tarkastelin, tästä asiasta ei sanota mitään. Ja 3 sanotaan niin kuin näin, ja se on niin lyhennelty, että se antaa ymmärtää, että olisi tapahtunut näin, vaikka oikeasti tapahtui näin. Ja sielläkin siis semmoisia hassuja juttuja, että siinä on yhdessä kohtaa 2 semmoista kuvaa Pohjois-Amerikan alkuperäisasukkaista. Toisissa ne on niinku ratsailla ja liikkuu, ja toisissa niillä on niinku että ne asuu paikallaan ja viljelee maata. Ja sitten siinä kysytään, että kumpi näistä on se kuva, mikä sulla on näistä natiiviamerikkalaisista. Niin se on tietysti aina se, että ne liikkuu. Mm. Mutta kun se ei pitänyt paikkaansa ennen kuin eurooppalaiset tuli sinne. Eihän siellä ollut hevosiakaan. Niin, ei ollut hevosia hyvin, hyvin pitkään aikaan. Joskus aikaisemmin mahdollisesti on ollut kai, mutta niin kuin eurooppalaiset toi eurooppalaiset hevoset sinne. Näin. Ja myös tuliaseet ja sen pakon siirtyä monelle heimolle, koska eurooppalaiset oli pöllinyt niiden maat. Että aikaisemmin jotkut heimot oli olleet hyvinkin paljon enemmän paikallaan. Että sellaista niin kuin vuoden aikojen mukaista migraatiota oli ollut, mutta sellaista, että jatkuvasti ollaan liikkeessä, niin se ilmeisesti sitten taas se kuva, mikä meillä on nykyäänkin niin kuin popkulttuurissa NS-inkkareista, niin se on, että se ei ole ollut sellaista ollenkaan. Sitten taas mennään johonkin
viikinkeihin. Et kun nyt katsoo sarjakuvia tai TV-sarjoja, niin niillä on kaiken maailman sarvia niiden kypäröissä. Ja ymmärtääkseni ikinä mistään ei ole löytynyt ainuttakaan viikinkikypärää, missä olisi mitään sarvea. Se taisi lähteä jostakin Wagnerin oopperoiden lavastuksesta. Just näin. Jostain Harald Hirmuinen sarjakuvasta. Näin se menee. Et monet sellaiset asiat, mitä ihmiset pitää totena, niin ei ole totta. Ja se pääsee vaikuttamaan vuosikymmeniä, vuosisatoja. Jotkut on ihan varmasti jo vuosituhansia päässyt vaikuttamaan tähän ihmiskokemukseen. Mutta alun perin se perustuu vaikka joko ihan siis poliittiseen valheeseen, tai että joku on saanut jonkun, no esimerkiksi vaikka uskonnot, Nikian kirkolliskokous, missä on päätetty, että mitkä kirjat otetaan Raamattuun messiin ja mitkä ei. Niin sitten se vaikuttaa niin kuin hirveästi ihmisiin nykypäivänäkin vielä. Kyllä, mutta sehän on maailma meidän. Jokaisen maailma koostuu tarinoista, joita me kerrotaan itsellemme. Just. Koska mehän ollaan sillä lailla, kaikki mitä mä pystyn ajattelemaan, niin tulee aistien lävitse mulle. Mä oon aistieni vanki ihan konkreettisesti. Ja sitten mun aivoni kehittelee niistä erilaisia tarinoita, jotka voivat olla paikkansa pitäviä todellisuuden kanssa, voivat olla vinksahtaneita vahingossa tai tarkoituksenmukaisesti. Sen vuoksi just yksi semmoinen tiede, täytyy sitä nyt vielä tässä mainostella. Meillä on alkaa jo kolmas tunti tässä olla meneillään, että kohta täytyy alkaa lopettelemaan, että mä jaksan vielä illalla puhua siellä. Tunti 45 mennyt. Nuorison filosofiatapahtumassa. Niin tiede on justiin semmoinen ehkä ihmiskunnan yksi fiksuimpia yksittäisiä keksintöjä, kyllä, koska se on niin semmoinen keino koittaa pitää niitä tarinoita kurissa ja jollakin lailla tsekata niiden paikkansa pitävyyttä. Ja joissakin asioissa se on helppoa, fysiikassa se on huomattavasti helpompi kuin historiassa, mutta tieteen avulla, kyllä historian tiedekin on tiedettä, joskus voi olla tarkoitushakuista, joskus voi olla ihan niin kuin sitten kirjoittajansa vinksahtanutta käsitystä, niin kuin kaikkialla muuallakin tietysti. Kyllä fysiikastakin ja tähtitieteessä löytyy omituisia yksinajattelijoita, ihan koulutettuja ammattilaisia. Mutta tiede antaa meille niin kuin jollakin tavalla keinon ottaa nämä maailman tarinat haltuunsa. Ja esimerkiksi juuri tämä, mitä sanot näistä intiaaneista. Meillä on nämä omat käsityksemme inkkareista. Historioitsijoilla, varsinkin ennen vanhaa, oli saattoi olla hyvinkin vinoutunut käsitys, koska ei kiinnitetty huomiota sellaisia asioita, mitkä jo tiedettiin, taikka vasta saatiin myöhemmin selville. Unohdettiin vaikkapa nämä Amerikan korkeakulttuurit ja niin edelleen. Unohdettiin, ettei ne todellakaan siellä koko aikaa ratsastaneet eestaas ja niin just ampuneet buhveleita. Niin me pystytään sitten niitä faktoja keräämällä, niin tylsää kuin ne faktat onkin monen ihmisen mielestä. Ja sovittuja yhteisiä pelisääntöjä käyttäen me pystytään, jos ei nyt totuutta löytämään, josta on olemassakaan, niin ainakin pääsemään vähän lähemmäs totuutta. Oli kyseessä sitten maailmankaikkeuden pimeä energia tai Amerikan alkuperäiskulttuurit. Mutta tietenkin moni ei pidä tästä, moni pelkää, inhoaa tiedettä just sen vuoksi, että se vie meiltä pois niitä tarinoita. Ei olekaan sitä viimeistä mohikaania ja inkkaripäällikköä. Ja niin. Ei olekaan sitä puhdasta, tyhjää, neitseellistä Suomea, jonne valkoiset esi-isämme vaelsivat. Niin just. Ei ole olemassa valkoista rotua tai mustaa rotua tai rotuja ylipäänsä. Emme sitä kukaan halua luopua tarinoista. Se on myöskin hyvin inhimillistä. Niin niistä omista tarinoista. Muiden tarinoista on helppo luopua. Sun paskajutusta mä vois vähentää välittää, mutta annas kun minä kerron, miten asia on. Kyllä. Mä oon täysin samaa mieltä siitä, että tiede on, no aina pelottaa sanoa, että ylivertainen selitysmuoto tai maailmankatsomus, se aina kuulostaa semmoiselta niin kuin hubrikselta, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että toista parempaa en ole itse ainakaan löytänyt vielä. Ja siinä tieteessä just se ainakin yleensä mukana oleva itsekorjautuvuus, että vaikka joskus ruvettaisikin luulemaan jotain höplää, niin joskus sitten toivottavasti pahimmassa tapauksessa useamman sukupolven päästä, mutta et sitten joku tajuaa, että hetkinen, tuo olikin väärin ja tämä onkin oikein. Että se mahdollisuus edes on olemassa. Siis sehän niin kuin tieteessäkin on se, että jos se vaikka politisoidaan, niin sitten siitä ikään kuin häviää se semmoinen
niin kuin falsifioinnin mahdollisuus, että jos ja myöskin niin kuin että kaikki tutkimusten rahoitukset ja kaikki tällaiset niin kuin poliittiset virkanimitykset ja kaikki tällaista niin kuin ikään kuin sekoittaa sitä vettä mutasemmaksi. Mutta että siinä niin kuin tiedejärjestelmässä ja tieteellisyydessä on silti, vaikka sitä väärinkäytettäisiin, niin siinä on silti se lupaus, että se itse korjaa joskus. Niin, ja sillä on näyttöä siitä, että se toimii, se itsensä korjaamus ja muu. Että esimerkiksi jotkut tämmöiset hörhöt, oli ne sitten näitä ilmastodenialisteja tai luomisuskovaisia, aina vetoaa siihen, että tiede on ollut niin useasti väärässä ja niin edelleen. Mutta se, mitä niillä onkin ollut, mutta se, mitä aina jättää kertomatta, on se, että sitten tiede on korjannut itse itseään. Se on semmoinen mainio rakennelma. Ja toisaalta, niin kuin säkin sanoit, niin mihin me sitten toivomme pistetään vaikkapa ilmastonmuutoksen suhteen? Mennään polville ja rukoillaan, että tulee ja viettämä lämpiäminen pois, Herra Jeesus. Taikka työnnetään päämme puskaan ja väitetään, että ei se ilmasto mitään lämpiä, se on kaikki auringon vaikutusta ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja siinä just Greta Thunberg, joka aina niin kuin siellä sitten saarnatessaan näille maailman mahtimiehille, että listen to the scientist, kuunnelkaa tieteentekijöitä, niin älkää mua kuunnelkaa, kuunnelkaa niitä, jotka on ala-ammattilaisia. Kuinka suuri riski sä uskot, että on olemassa vaikka siinä, että jos tietystä asiasta tulee ikään kuin cool ja pop, vaikka ilmastonmuutoksesta, niin miten se raha sitten ohjaa sitä, että kun tietyt, niin kuin mä viittasin tuossa, että kun joku tietty tieteen ala tai tietyt ilmiöt, niin kuin tieteelliset ilmiöt politisoidaan, niin uskot sä, että siinä on niin kuin mahdollista, että homma vinksahtaa sillä lailla? Esimerkiksi nyt vaikka ilmastonmuutos niin kuin tutkimuksessa, että uskotko, että on mahdollista, että se homma on vinksahtanut? En oikeastaan. Sanotaan, että voi olla joskus jossakin vinksahtanut. Kyllähän tietysti on. Suomessakin on tällainen hyvin niin kuin leimallisesti poliittisia tutkimuslaitoksia, ja mä melkein pistäisin hipsukat sen tutkimuslaitoksen ympärille. Jossakin Jenkkilässä niitä on vielä paljon enemmän, että varsinkin tämmöisissä asioissa, jotka ei nyt ehkä tähtitieteen tutkimuksessa, mutta semmoisia, jotka sitten liittyvät yhteiskunnan, jossa on jotakin, voi olla jotakin poliittista mynttiä jollekin ajatussuunnalle poliitikoille. Mutta se tieteen mahti on just siinä, että kun siinä ei ole niitä paaveja, siinä ei ole elimiä, jotka päättävät, että tämä on totta ja tämä ei ole totta. Siinä on vaan se mahtava mekanismi, miten tiede toimii, että vaikka minulla olisi kuinka hieno ajatus ja kuka tahansa mä olenkin, mun täytyy esittää se, mun täytyy esittää todistet. Toiset alan tutkijat sitten punnitsevat, tuntuuko tämä niin vakuuttavalta, että tämä sitten otetaan vaikka ammattilehdessä julkaistavaksi. Jos se otetaan, se on osa tiedettä. Se ei tietenkään vielä tarkoita, että se olisi totta. Sitä voi löytyä ratkaisevia virheitä tai osoittautua, että tämä menikin ihan niin kuin epäolennaisuuksiin ja niin edelleen. No. Mutta sitä ei ole mikään tämmöinen niin kuin tieteen paavi, salainen jesuitta, neuvosto, poliitikot ja muut päättäneet, että näin tehdään. Tietenkin joskus voi niin käydä, mutta yleisesti ottaa juuri tämä, että tiede on, voisi sanoa, tässä aikaisemmin vähän liipattiin anarkismia. Tiede on itse asiassa anarkistisin tämmöinen ihmisen yhteisöllinen toimintamuoto, mitä mä tiedän. Paljon anarkistisempaa kuin esimerkiksi taide. Okei, mä näen jollain tavalla, miten sä ajattelet tämän, että taiteessa enemmän kuunnellaan sitten jotain tiettyjä auktoriteetteja ja niin kuin on tämmöisiä tahoja, jotka ottaa sen taiteen auktoriteetin itselleen ja sen ikään kuin vallan määritellä, että tämä on taidetta ja tämä ei. Mutta eikö tieteessä tapahdu myös samantyyppisiä juttuja, että on, nekin on ihmisiä ja heidänkin palkat joku maksaa ja kuka puree ruokkivaa kättä ja kaikki tällaiset asiat. Kyllä tietysti, mutta että se on kuitenkin pienempi kuin mitä nämä sitten, jotka haluavat syystä tai toisesta tiedettä väheksyä sen vuoksi, että se on eri mieltä kuin heidän luulonsa. Tietysti tämmöistä on aina, mutta kun mä otin tässä taiteen esille esimerkkinä, niin kyllähän taiteessakin aika harva taiteilija elättää itse itsensä. Että kyllä siinä on sitten tämmöiset apurahat, tuet, muut vastaavat. Ja ennen kaikkea on se, että
yleisö. Niin just. Viime kädessä, niin jos sä oot harvinaisen sitkeä ja riippumattomasti varakas, niin sun täytyy tehdä taidetta, joka tavalla tai toisella miellyttää niin paljon, että sen saa julkisuuteen ja joku ostaa sen. Niin just. Vaikka olisi, ehkä ei välttämättä osta, jos teet jotakin hyvin hankalaa käsitetaidetta vaikka, mutta se täytyy kuitenkin olla sitten sellaista, että sä saat sen vaikkapa gallerioihin esille, museot ostaa sitä ja niin edelleen. Eli siinä on tavallaan kuitenkin sitten se yleinen maku, joka taidetta kahlitsee. Niinpä. Pitkälle. Niin. Tietenkin tieteessäkin on tällaista, mutta osittain sen vuoksi, että yleisölle on hajuakaan, ei ole hajuakaan siitä, mitä tutkijat todella tekivät, niin, ja se lopputuloskin ammattilehdessä julkaistu ammattiartikkeli on sitten yleensä kaikille täysin käsittämätöntä niin sellaisena, ei sitä saa pureksittua ja ymmärrettyä, niin tiede on kuitenkin taidettakin vapaampi, sanoisin, riippumattomampi. Kyllä. Anarkistisempi, niin just, mitä niin sanaa just haluat käyttää. Joo. Joo, siis toi sana anarkismi, niin se on onnistuttu brändäämään. En tiedä missä vaiheessa se on tapahtunut ja kenen toimesta, mutta se on onnistuttu brändäämään jotenkin semmoiseksi ikäväksi ja kamalaksi, että se assosioituu ihmisten mielessä samaan kuin anarkia tai kaos. Mm-hmm. Anarkismille pitäisi keksiä joku uusi, parempi nimi. Sitten se olisi helpompaa markkinoida sitä ihmisille. Juu, epäilemättä se on se, että oli tämä pilapiirtäjä Kari, jolla olisi tämmöinen mustaa pommia kiikutteleva hänen alter ego siellä. Sitten, niin. Että se on niin se käsitys anarkistista. Se on hyvin, joo, just tämä. Ja nykyään Suomessa ehkä vielä enemmän läpilyönyt tämmöinen sotaveteraanin taksin kylkeen potkaiseva räkänokka. Justiinsa, on tällainen näin. No valitettavasti sieltä just löytyvät ne, jotka sanovat itse anarkisteisesti myöskin. Kyllä. Anarkisteja on kaikkialla. Heitä, meitä on kaikkialla. Mutta niin kuin mä yhdessä kirjassa, jossa mä kirjoitin anarkismista, oliko se avoin tie, niin muistutet esimerkiksi semmoiset ihmiset kuin Mahatma Gandhi niin kuin luokittelivat itsensä anarkisteiksi. Niinpä. Noin niin kuin tällainen poliittiselta ajattelulta. Just näin. Ja sitten taas mennään takaisin vähän sinne niin kuin The Lies My Teacher Told Me -kirjaan, missä puitiin paljon amerikkalaisia johtajia, kuinka yksiulotteisesti heidät näissä historiankirjoissa esitetään, kun toiset esitetään vaikka niin kuin vapauden sankareita, mutta samaan aikaan he omistivat orjia ja tälleen näin. Niin samalla tavalla popkulttuurissa Mahatma Gandhi on tällainen rauhan mies ja näin, mutta ilmeisesti on ollut niin kuin aivan äärimmäisen rasisti niin kuin afrikkalaisia kohtaan taas. Näin mä olen lukenut. Et kyllä, se on aina se, että sen takia mä pidän hyvin todennäköisenä, että niin kuin tässä Lies My Teacher Told Me -kirjassa tämä proffa tai entinen opettaja, kun se nyt oli, sanoi, että minkä takia lapset vihaa historiaa. Miksi historia on niin kuin kaikkein vihatuin tai heidän mielestään tylsin oppiaine koulussa on se just, että nämä hahmot ja tapahtumat esitetään niin kuin yksiulotteisesti ja semmoisena niin kuin paperihahmoina, niin se vaan valitettavasti menee silleen, että monesti ihmisestä meillä on semmoinen niin kuin väärä kuva, että se Mahatma Gandhi oli se rauhanmies ja sitten joku Lincoln oli taas se, joka vapautti orjat niin, ja tämmöisiä niin kuin yksulotteisia juttuja. Me halutaan yksinkertaisia kertomuksia, jossa on hyvikset ja pahikset. Niin, mutta ne on tylsiä. Ne on tylsiä lukea kirjoja, missä nämä tyypit on vaan just semmoisia niin kuin pahvihahmoja. No miksi me sitten luetaan kirjoja, jossa on Nordic Noiria ja muita, jossa pahikset on mahdollisimman pahoja, sarjamurhaajia ja niin, muita. Niin just. Mutta parhaat, niissä huonoissa kirjoissa ne on tosi yksinkertaisia, mutta niissä parhaissa ja palkituimmissa ja suosituimmissa kirjoissa ne henkilöhahmot, niihin on onnistuttu luomaan jotain sellaista kolmiulotteisuutta. Kohta meissä kaikissa asuu pieni Hannibal Lecter. Okei, Uhrilampaat oli hyvä. Eikö siitäkin ole kehitteillä joku uusi TV-sarja, mihin, oliko se niin, että sopimuksellisista syistä sana Hannibal ei saa mainita? Tai jotain vastaavaa, että kun näin voi, voi hyvinkin olla. Kohukerot joskus menee tuolla Hollywoodissa tai Netflixissä, missä ikinä. Lähestytään tuota 2 tunnin maagista merkkiä.
Juuri näin. Tässä vaiheessa kiitän jo sinua kovasti, että kiitos, että tulit vieraksi ja puhutaan tästä. Mikä tämä on? Tämä on eli Tampereen emerituspiispa Juha Pihkala, jonka kanssa mä aloitin kirjeenvaihdon jo, oliko se nyt 2003-2004 taisi tulla meidän ensimmäinen kirjeenvaihtokirja, taikka sähköposteja heiteltiin toisillemme. Se oli kustantaja-idea. Silloin oli tullut tämmöinen Jörn Donnerin ja Johan Wikströmin keskustelukirja, niin kuin kahta aika erilaista maailmankatsomusta edustava, joka oli saavuttanut suurta suosiota. Se oli vähän niin kuin semmoinen uusi idea ja uusi tyyli Suomessa, ja kustantaja halusi jatkaa sitä, ja sitten kysyttiin multa, että olisiko mä halukas keskustella jonkun kirkonmiehen kanssa. Joo. Ja siitä sitten alkoi tämä Juha Pihkalainen ja mun välinen kirjeenvaihtomme. Ensimmäinen kirja, Nurkkaa ajettu Jumala, se tuli bestseller ja se sai sitten vuoden kristillinen kirjapalkinnon. Joo, sitä mä oon hiitellyt joskus. Mikä oli tietenkin agnostiko hauska käydä pokkaamassa. Joo. Yhtä hauska kuin olisi sitä käydä myöhemmin pokkaamassa vapaa-ajattelijoiden Väinö Voimio-palkinto. Joo, mä oon hiitellyt, että sä oot saanut niinku ikään kuin kummastakin päästä tai kummaltakin puolelta olet saanut palkintoa. Mä epäilen, että ei kovin montaa löydy, joka voi samalla elvistellä. Kyllä. Sitten tuli toinen kirja. Tiedän uskovani, uskon tietäväni, oliko se päinvastoin, mä ikinä muista. Tiedän uskovani, uskon tietäväni. Joo, siitäkin tuli vuoden kristillinen kirja ja menestys. Ja nyt sitten kustantaja vuodesta toiseen houkutteli, että kun molemmat ottaa eläkkeelle, niin hyvin joudutta ottaa vielä kolmannen erään. Ja se me tässä nyt sitten otettiin runsas vuosi sitten alettiin ja syksyllä tuli ulos. Että siellä on taas sitten meidän sähköpostiviestejä toisillemme ihan semmoisina editoimattomina, että siinä näkyy justiin, että me ollaan just niin tyhmiä kuin mitä me ollaan. Siellä. Ei ole perästäpäin koitettu tehdä fiksummaksi mielipiteitä taikka, niin taikka kaunokirjallista tyyliä. Jos ajatellaan, että kolmesta erästä paras voittaa, niin kumpi teistä sitten voitti? No se kyllä täytyy jättää lukijalle, että vaikka me on puhuttu niinku ottelusta siinä ja sillä lailla Juha on puhunut tenniksestä ja mä oon puhunut nyrkkeilystä, että vähän niin kuin erilaisia matseja ajateltu, mutta kyllä siinä on ollut meillä koko ajan, että ei siinä yritetäkään sitten toista lyödä kanveisiin taikka sitten voittaa sitten 60-0. Joo. Niin, vaan yrittää niin kuin sitä juuri etsiä, että mistä, jos on kaksi erilaista pohjimmaista käsitystä maailmasta ja todellisuudesta. Joo. Eli niin kuin kristillinen tai yleensä uskonnollinen ja ei-uskonnollinen, niin ei siinä ole paljonkaan järkeä, eikä se edes onnistu, eikä ollut meilläkään tarkoitus, että koittaa sitten toista käännyttää niin, että toinen lankeisi polville ja tunnustaisi syntinsä, taikka toinen, tohonko mä nyt uskon, kylläpä mä olin hassuna vanhapa, en mä tuollaisi tarinat. Niin. Vaan sitä, että etsiä, että mistä sitten niin kuin löytyy se yhteinen niin kuin inhimillisyys, yhteinen ymmärrys meidän välillä. Joo. Koska jos ei sitä pysty löytämään millään tavalla, niin ei se hyvää maailmalle tarkoita. Näin. Silloin me mennään juuri näin, niin kuin nyt on tullut muotin puhua näistä kuplista sitten, että jos me vaan ollaan kumpikin siellä omassa yhä paksuseinäisemmässä kuplassamme, niin kyllä siinä on hankala sitten tehdä yhteistoimin parempaa maailmaa, ja kuitenkin se yhteistyö on sitten kaikkien välillä tai melkein kaikkien välillä vaatimus, että me todella siinä päästäisiin eteenpäin. Just ja tietenkin hän on niin kuin puhtaasti, niin kuin tässä on nyt sivuttu tämän parin tunnin aikanakin, niin koittaa ymmärtää sitä, että miksi toi niin fiksulta näyttävä tyyppi, miksi sillä on niin outoja ajatuksia. Mm. Että se on niin kuin sillä lailla myöskin, ainakin mua kiehtoo. Mä oon aina kiehtonut uskontotiede sillä lailla siitä saakka, kun lapsena kinastelin herätysliikkeeseen kuuluvan isoäitini kanssa, todella fiksu tyyppi muuten, niin aina kiehtonut sitä, että miksi ihmiset uskoo asioihin, jossa mä en näe niin kuin pienintäkään järkeä taikka syytä uskoa. Niin just. Ja epäilemättä sitten nähdä, että toiset ihmiset sitten katsoo mua ihan samanlaisin, taikka samantapaisin silmin. Kyllä. Niin tämä tavallaan niin kuin tämmöinen ihmisyyden luotaaminen monellakin eri tavalla. Kyllä. Todella niin kuin tuttu fiilis. Tunnistin heti itseni tuosta, kun mitä kerroit, ja se hassu fiilis, kun tulee sellainen, kun kuuntelee, kun joku kertoo omasta maailmankatsomuksestaan, ja et jos se poikkeaa niin kuin tosi paljon siitä sun omasta maailmankatsomuksesta, niin se on hirveän mielenkiintoista, ja se on tosi vaikea ymmärtää, miten se toinen ihminen on päätynyt näihin juttuihin.
Se on tosi, tosi mielenkiintoista yrittää ymmärtää. Ja se kertoo myös niin kuin susta itsestä ja niin kuin totuutta voi olla kaikkialla, pieninä murusina maailmalla. Ja sit mun mielestä on jotenkin huono tai ei hirveän järkevää silleen niin kuin kieltäytyä sellaisesta mahdollisuudesta oppia jotain, saada niin kuin pieni murunen joltain tyypiltä, jonka kaikki muut ajatukset voi olla ihan hirvittäviä ja niin kuin, että se tyyppikään ei ole pakosti niin kuin maailman mukavin, mutta sillä voi olla joku hippu, mikä voi olla ihan niin kuin järkevä. Mm. Niin sen takia semmoinen se keskusteluyhteys on tosi, tosi tärkeä niin kuin erilaisten ihmisten ja erilaisten maailmankatsomusten omaavien ihmisten välillä. Kyllä, ja myöskin niin kuin se ihan niin kuin keskustelussa yleensäkin, että huono keskustelu on sitä, että sinä puhut ja sitten minä puhun. Mm. Hyvä keskustelu on sitä, että mä yritän ymmärtää sinua ja, mikä hirveän usein unohtuu, yritän myöskin ymmärtää itseäni. Mm. En ainoastaan sitä, että miksi sä nyt esität tämmöisen omituisen väitteen, vaan myöskin koittaa sitten, että ymmärränkö mä nyt itse oikein sen, mitä sä sanot. Joo. Ja onko se mun ymmärrykseni parempi kuin sun ymmärryksesi. Tällainen, joka esimerkiksi somessa puuttuu, niin kuin helppo huomata, niin keskustelupalstolta käytännössä kokonaan. Just näin. Ja sitten on vielä just tämä, taisin mainitakin tästä, että on sellaisia ihmisiä, jotka tahtoo sensuroida koko ajan enemmän ja enemmän, mutta ne ei ymmärrä sitä, että jos he saa tahtonsa lävitse, että sellaiset tyypit, esimerkiksi vaikka niin kuin perinteisesti vasemmistolaisesti ajattelevat ihmiset, haluaa, että oikeistolaisia ja heidän mielipiteitään sensuroidaan, niin nämä vasemmistotyypit ei ymmärrä, että sitten kun näitä oikeistotyyppejä sensuroidaan, niin ei kestä kauaa, että myös näitä vasemmistotyyppejä sensuroidaan. Että aina kun sä rakennat tällaisen niin kuin valvontakoneiston tai nämä työkalut, millä voi sensuroida yhtä mielipidettä, niin ennen pitkää ne tulee hakemaan myös sut. Mm-hmm. Eiks niin? Eli tiedon vapaus ja keskustelun vapaus on se, niin kuin, millä hommat ei mene liian syvälle sinne kuplaan tai poteroon. Että ei tuu toivottavasti uutta sisällissotaa Suomeen tai Yhdysvaltoihin tai minnekään. Joo, kyllä. Kyllähän se on niin kuin Yhdysvalloissa näkee, että siellä on se yhteys sen Trumpin ydinkannattajien, sen jenkkien köyhän kanssa, mitä me ei koskaan nähdä sarjafilmeissä. Ja sitten tämän koulutetun väestön, tai vaikka sillä lailla, niin välillä on käytännössä täysin katkennut. Joo. Ja ne eivät ymmärrä lainkaan toisiaan. Mä oon käynyt paljon tuolla itärannikolla. Siellä on nimittäin tuolla Appalakkien takana Länsi-Virginiassa on yksi maailman johtavista tähtitieteen tutkimuslaitoksista kaukana maaseudulla, missä ei ole radiohäiriöitä ja muita. Et sinne pääsee käytännössä lentämällä Washingtoniin ja sieltä sitten vuokraa auton, ajaa sitten Appalakkien ylitse Shenandoah-välliitä ja muuta päivän, kunnes sinne pääsee. Käytännössä yöpyy jossakin motellissa yöllä, kun on aika rajoitus. Ja siellä on kyllä, siellä näkee just sitä jenkkilää, joka on sitten ymmärtää paremmin vaikka näitä trumppilaisia, jotka muuten voi näyttää täysin niin uskomattomia. Siellä on semmoisia kyliä, joista ei tule mielenkään, että nyt niin kuin pysähdyn ja avaan ikkunan ja lähden vähän käppäilemään. No. Vähän semmoinen, jos muistat tämän mainion, tämä Jennifer Lawrencein läpimurtoelokuva Winter's Bone. Oi vitsi. Taikka sitä aikaisemmin tämmöinen syvä joki 70-luvulta, missä lähtee elittiporukka lähtee metsästysretkelle juuri tänne Appalakeille. Onko tämä syvä joki se, onko siinä Burt Reynolds? On joo. Joo, sit mä en tiedä, onko mä nähnyt sitä kokonaan, mutta mä tiedän nyt, mistä puhutaan. Se taitaa olla aika ikävä elokuva. Te nuorisootta ninjakulttuuri. No. No mutta tämä Winter's Bone on vielä parempi tosiaan, joo. Niin se kannattaa kyllä. Joo, mä tiedän sen leffan, mä en ole kattonut joo. sitä. Joo. Eli se on joo. just siellä Appalakeella, jossa suunnilleen eletään. Keittelemällä amfetamiinia ja joo, niin muuta just. Vastaavaa ja ei minkään näköistä, ei mitään toivoa, ei mitään työtä, ei yhtään mitään. Mm. Semmoista siellä justiin on ja sieltä se kumpuaa sitten viime kädessä se suuri osa vaikka sitä trumppilaisuudesta. Niinpä. Eli siinä on juuri se, että on syntynyt kupla, johon ei ole sitten kerta kaikkiaan tai ehkä edes huomata vielä vähän, että sinne olisi pääsyä sitten muista kuplista. Mm. Ja sitten jos ne kuplan tyypit jotenkin
yrittää kommunikoida sen toisen kuplan tyyppien kanssa, niin sitten sen toisen kuplan tyypit haluaa vain ja ainoastaan estää sen, haluaa vain ja ainoastaan sensuroida sen, eikä halua käydä edes sitä keskustelua, koska ne näkemykset on niin erillään toisistaan. Ja aina toisen osapuolen mielestä sen toisen ajatusmaailma on niin sairas, että se täytyy poistaa netistä, se täytyy sensuroida. Ne on niin, toinen väittää toista niin rasistiksi ja toinen väittää toista niin globalistiksi ja mitä ikinä, että ne on niin kaukana toisistaan, että jossain vaiheessa pelkään pahoin, että rupeaa pyssyt paukkumaan. No ainakin Suomessa nämä ääripäät onneksi on vielä sangen pieniä, mutta sitä juuri tämä keskustelu, siis aito keskustelu, mitä mekin sitten Juhan kanssa on yritetty käydä näissä kolmessa kirjassamme, niin se on no niin kuin yleisesti. Mä sanon, että meidän keskustelu olisi tärkeää maailman kannalta, mutta semmoinen yleistä, että keskustelee, yritetään ymmärtää toista ja ollaan niin kuin siinä, että ihan oikeasti kuunnellaan, eikä vaan odoteta omaa saarnavuoroa. Just näin. Täytyy sanoa, että olen hyvin kiitollinen, että kerkesit tulla tänne jauhamaan ja jäi niin paljon juttuja, mitä olisin halunnut kysyä ja mistä olisin halunnut keskustella sun kanssa, niin toivottavasti kerkeä tänne joku kerta uudestaan. Eikö se joskus uudestaan tästä. Kiitos vaan itsellesi kutsumisesta ja nyt on kyllä pitää lähteä kalakauppaan ja ruokaa tekemään ennen kuin odottaa sitten tämä iltapaasausvuoroni. Just näin. Toivottavasti siellä nyt on se myrkkypikari, kun mä siellä tärvelen nuorisoa niin kuin Sokrateen hengessä, niin että sitten, että otapas tosta nyt hörppiä. Niin just. Kerro sitten, kun se alkaa tuntumaan jaloissa. Joo, en toivo sinulle sellaista kohtaloa, että toivottavasti soppa onnistuu. No se olisi, sanotaanko jotenkin tästä kuitenkin kuolee, niin se on niin kuin toiseksi paras kohtalo mitä, tai kuolintapa, mitä mä voin kuvitella. Niin just. Joo. Paras olisi tietenkin se, mikä taisi olla Bunuelilla, että miten haluat kuolla 98-vuotiaana sängyssä mustasukkaisen aviomiehen ampumana. Okei. Okay. Vähän kyllä epäilen, että mä päädyn ukkokotiin Turkuun ja hiivu siellä sitten niin pois, kärrätään takauvesta. No, mulla on vielä pieni toivo. Siis isäni kuoli 84-vuotiaana viime vuonna ja olin hänen sairaalavuoteensa vierellä aika pitkään siinä. Ja täytyy sanoa, että todella toivon, että tai olisin toivonut, että isäni ei olisi joutunut niitä viimeisiä vuorokausia siinä ikään kuin kitumaan. Se oli kauheata, niin mä todella toivon, että kukaan ei enää joutu sellaista näkemään tai kokemaan. Ja saatika sellaiset vanhat ihmiset, kenelle ei ole ketään vaikka lähipiiriä, ketkä on siellä yksin vaan. Mutta todella siis kannatan esimerkiksi niin kuin eutanasialain tai eutanasialain modernisointia tai tämmöistä niin kuin järkevöittämistä. Tämä on yksi, mä toimin aktiivisesti, että on aikaisemmin jo ollut tässä niin kuin kansalaiskeräyksessä ja muussa ja Exitus eutanasiaa ajavassa yhdistyksessä. Oh, ja nyt sitten tämä Terhokodin saattohoitokodin entinen johtaja Juha Hännin on kerännyt sitten uuden tämmöisen työryhmän, jossa me nyt, tämä korona on vähän sitä hidastunut, mutta koitetaan sitten saada niin kuin eteenpäin tätä Suomen eutanasiakäytäntöä. Oli hauska kuulla, että olet samaa mieltä. Olen todella samaa mieltä. Oli ihan kauheata lukea tuossa, olisiko ollut viikko takaperin, oli semmoinen uutisointi, että Suomessa on nyt annettu surmatuomio. Eli ei tappo, ei murha, vaan surma. En ole edes tiennyt, että tällainen niin kuin kategoria on. Mutta siis omaishoitajalle, joka ei ollut piikittänyt tai tällä lailla niin kuin syöttänyt jotain lääkettä tälle hoidettavalle, vaan oli vaan antanut hänelle ne. Ja hän oli itse, tämä joka teki itsemurhan, niin oli itse laittanut itseensä ne lääkkeet, mutta silti tämä omaishoitaja sai surmatuomion, mikä on mun mielestä ihan niin kuin huutava vääryys. Jos lainsäädäntö ei ole ehtinyt siihen mennessä muuttua, niin mä kyllä aion lopun lähestyä se, niin kuin, että katsoa, että on kerännyt itselleni riittävät mömmyt ja ruiskut. Niin. Juuri näin. Että ei tarvitse mitään kivuliempaa tapaa harrastaa. Kyllä, sitä. Kyllä. Tai olla muille ihmisille niin kuin rasite. Mm-hmm. Just näin. Ja se on jotenkin tämmöinen itsepäisyyden merkki, että haluaa itse määrätä, milloin lähtee. Se on jotenkin tosi tärkeää esimerkiksi mulle niin kuin ajatuksen tasolla, että mä haluan itse päättää, että nyt on se hetki. Niin,
Mutta esimerkiksi Suomen lääkäriliitto, joka on se suurin kaski kannessa, ne edelleenkin vastustaa henkeä ja vereen eutanasiaa, niin niillä on juuri se, eihän potilas saa itse määrätä, kyllä lääkäri pitää saada määrätä. Niin, ja sitten mä ymmärrän siinä sen vastustuksen, tai mä luulen ymmärtäväni tai kuvittelen, että siinä voi olla myös sellaista, että ne pelkää sitä, että koska ne joutuu sen sitten tekemään. Niin, ne ei halua sitä vastuuta. Voidaanhan siihen kouluttaa sitten, ei se ole pakko lääkäreiden näkö, ei sen suurta koulutusta vaadetta osaa piikin antaa. Niin, että ennenkin on ollut semmoinen ammattikunta kuin pyöveli. Niin, otetaan niin modernit kupparit sitten, jotka tekevät tätä sitten saattokuppauksen. Kyllä, kyllä. No, parempaa maailmaa odotellessa. Ja... No, sitä saadaan vielä odottaa, mutta oikea suunta ollaan kuitenkin menossa. Just näin. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia.